Joo, eli tervetuloa kaikille. Mä oon tosi iloinen tässä nyt, että me on saatu tämmöinen tapahtuma järjestymään. Tätä on aika pitkään suunniteltu. Eli meillä on puhumassa tänään professori Jaakko Seikkula, aiheena psykoosien parempi hoito ja avoimen dialogin mallista siis myös. Mutta ennen kuin mä päästän hänet ääneen, niin muutama sana vähän taustoista. Eli järjestävä organisaatio on Tarpeenmukainen hoito ry. Ja minä olen Heidi Tommila, sen puheenjohtajana toiminut tässä näin. Toi avoimen dialogin hoitomalli on ollut semmoinen yhdistyksen esikuvainnoittaja kanssa osaltaan tietyllä tavalla. Ja meillä on toimijoita ja jäseniä, semmoisia, jotka on hoitoon joutuneet ja tulleet tulkituiksi psykoottisiksi ja ovat sitten kokeneet, että ei ole ihan saanut sitä, mitä on tarvinnut ja että se apu ei ole ollut oikein avuksi. Ehkä sitten vähän pikemminkin päinvastoin ja se on ollut vähän semmoinen yksinäinen taistelu sitten, että on päässyt siitä hoidosta tai hoidon piiristä pois ja takaisin elämään, työelämään ja opiskeluihin ja näin. Joo. Meillä on kirjamyynti tuossa varmaan sit tilaisuuden jälkeen on Jaakko Seikkulan kirjaa Dialogi parantaa, mutta miksi? Ja myös toinen kirja Tom Andersonin. Siinä voi ostaa ja tilaisuus kestää 19.30 asti. Koitetaan jättää siihen viimeinen puoli tuntia keskustelulle. Mutta jos jotain lyhyitä kysymyksiä tulee tässä luennon aikana, niin voi kyllä esittää keskenkin. Ja chatissa voi kysyä myös, löytyy sieltä striimistä chatti. Joo, mulla ei varmaan nyt sen enempää. Mä päästän tästä Jaakko Seikkulan ääneen. Hyvää päivää, hyvää iltapäivää kaikille. Mukava nähdä ja mukava olla täällä. Kiitoksia oikein paljon tästä mahdollisuudesta. Jos mä kerron vähän itsestäni, olen ollut siis Jyväskylän yliopistossa pitkään psykoterapian professorina, josta jo kyllä olen jäänyt eläkkeelle. Ja mun eläköityminen oikeastaan oli vähän aikaisemmin, kun professorit yleensä jäävät eläkkeelle. Olen jo kyllä siinä iässä, että voi eläköityä, etten ole niin nuori, mutta joka tapauksessa. Ja sen taustalla oli sellainen kokemus, että maailmalla on viimeisten, sanotaan nyt 10 vuoden aikana herännyt niin kuin tavaton kiinnostus niihin kokemuksiin, mitä alun perin tuolla Länsi-Pohjan alueella on tehty ja sitten kehitetty tätä avoimen dialogin hoitomallia. Mä itse olen ollut aktiivisesti luomassa semmoista, voisi sanoa semmoista maailmanlaajuista tukijärjestelmää ihmisille, jotka haluaa kehittää humaanimpaa lähestymistä psykiatriaan ja tämmöistä avoimen dialogin systeemejä. Ja me on aika hyvin siinä onnistuttu, että tällä hetkellä noin 35 maassa maailmassa on ainakin jonkinlaisia projekteja, johon liittyy systemaattinen koulutus ja niin kuin kiinnostus kehittää sitä. Mä itse tykkään kovasti tästä sanasta humaani tai humanistinen näkökulma tämmöisen oirekeskeisen ajattelun sijaan, ja se on saanut paljon vastakaikua. Ja sitten mä vielä niin kuin asun oikeastaan 2 maassa, asun pääosan vuodesta täällä, mutta osan sitten Paraguayssa, ja sitä myötä olen hyvin paljon sitten tuolla latinalaisen Amerikan ja Espanjan alueella töissä. Ehkä semmoinen yksi niin kuin aivan erityinen piirre aivan viime aikoina, joka on tullut esille, niin näissä meidän koulutuksissa on tavattomasti psykiatria, joka on vähän semmoinen yllättävä asia, kun me aina sanotaan, että kyllähän me voitaisiin tehdä sitä, mutta kun psykiatrit eivät näin tee, joka ei pidä kyllä paikkaansa. Että mun niin kuin kokemus on siitä, että
psykiatrian alueella kaikissa ammattiryhmissä on kyllä paljon kiinnostusta semmoiseen humaanimpaan lähestymistapaan, joka sitten on tuottanut niin kuin hyviä tuloksia, niin kuin me on voitu todentaa varsinkin tuolla Länsi-Pohjan alueella. Mä ajattelin tänään kertoa vähän, aloittaa niistä ja kertoa tästä niin kuin minun ymmärryksestä siitä, että kuinka mä olen tullut ymmärtämään psykoottisia kokemuksia. Mun tausta on siis se, että olen terapeutti, perheterapeutti ja koko urani jo 70-luvulta lähtien ollut erityisen kiinnostunut kohtaamaan ihmisiä psykoottisten ongelmien kanssa. Ja tai ongelmien kanssa, joita me sanotaan psykoottisiksi. Mä olen ymmärtänyt, että täällä on paljon ihmisiä, joilla saattaa olla oma kokemus ja paljon perheenjäseniä, joissa on oma kokemus ja teidän kokemus on paljon rikkaampi ja monivivahteisempi kuin se koskaan voi olla sitten työntekijällä, joka siihen tulee mukaan. Ja onkin mukava, että on tullut tämä tämmöinen kombinaatio, että esimerkiksi kaikissa meidän koulutuksissa on aina mukana ihmisiä, joilla on omaa kokemusta ja perheenjäseniä ja toimitaan näin. Ehkä siihen liittyen, että mun nimi paljon on tullut näiden kirjoitusten myötä kytkettyä avoimen dialogiin, niin mä saan päivittäin oikeastaan ympäri maailmaa viestejä ihmisiltä, joita on kaltoin kohdeltu, niin kuin sä sanoit. Ja se viesti, mitä ihmiset sanoo, niin ihmiset, joilla voi olla itse sellainen kokemus, että he ovat niin kuin tullut erilaisia kriisejä elämässä, tai sitten perheenjäseniä. Ja se viesti, mitä aina sanotaan, niin kukaan ei kuuntele meitä. Ja se mun niin kuin semmoinen kokemus on oikeastaan se, että ei tarvitse tehdä muuta kuin kuunnella. Se on niin yksinkertaista. Ja niin kuin jos se semmoisen onnistuu saamaan siihen elämän rytmiin, niin asiat muuttuu monella tavalla, koska sitä myötä ihmisille tulee aina omia voimavaroja niiden asioiden selvittämiseen ja ratkaisemiseen, jotka on ikään kuin peitossa sitten. Ei niin, että niitä voimavaroja ei olisi aikaisemmin, mutta ne on sen kriisin myötä vähän niin kuin peitossa. Ja meillä ammattilaisilla ei oikein koskaan ole mitään ekstraa tarjottavana siihen nähden muuta kuin, että me voidaan olla avuksi, että kuinka ihmiset voivat niitä omia voimavarojaan käyttää hyväksi. Mä voisin aloittaa tällaisesta, niin kuin tuossa on vähän sarakkeet mennyt sekaisin tällaista tutkimuksesta, jonka tutkimuksen tekijä sattuu olemaan täällä paikalla, Tomi Bergström, tässä etupenkissä, joissa Tomihan teki väitöskirjansa, jossa hän on tutkinut tämmöisiä pitkäaikaisvaikutuksia, mitä on tämmöisellä avoimen dialogin hoidolla ollut ihmisten elämässä, joilla oli psykoottisia ongelmia noin 19 vuotta sitten. Ja tämän taustalla on sellainen, että niin kuin siellä Länsi-Pohjan alueella, jossa on siis tätä hoitoa kehitetty yli 40 vuotta, niin kehittyi tämä avoimen dialogin malli. Yksi osa sitä hoitoajatuksen kehittämistä on tämmöinen systemaattinen tutkimustoiminta. Oikeastaan alusta lähtien me ymmärrettiin, että kun on tämmöinen uusi ihmisten kohtaamiseen perustuva tapa lähestyä, niin meillä pitää olla myös mahdollisuudet ja ikään kuin välineet analysoida sitä, mitä siinä tapahtuu. Siis tehdä tutkimusta sekä ymmärtää niitä hoitoprosesseja, dialogisia prosesseja, että sitten niitä tuloksia. Ja ehkä kaikkein tunnetuimmaksi on tulleet nämä tutkimukset nimenomaan psykoottisista ongelmista. Nämä on ihan nyt, mutta tässä on siis 3 tutkimusprojektista, joista ensimmäinen tutkimusprojekti oli vuonna 1993. Se oli osa tämmöistä kansallista tutkimusprojektia, jonka nimi oli Akuutin psykoosin integroitu hoito, API. Ja siinä oli 6 tutkimuskeskusta. Ja sen tutkimuksen yksi idea oli, että piti selvittää, mikä on neuroleptilääkityksen rooli psykoosien hoidossa. Ja oli 6 tutkimuskeskusta, joista 3 luotiin sellainen uudenlainen proseduuri lääkityksen aloittamiseksi, eli sitä psykoosin tarkoitettua neuroleptilääkitystä ei aloitettu siinä hoidon alussa, vaan ajatus oli seurata
3-6 viikkoon, jos se tämmöinen hyvin intensiivinen psykososiaalinen interventio auttaisi. Ja sitten oli 3 keskusta, jotka toimi tämmöisen tavallisen lääkehoitokäytännön mukaisesti. Ja se on siis tämä sarake. Mä nyt vähän opastan. Ja kun katsoo näitä, se on hyvin yksinkertaisesti vain tuotu ilmi niitä tuloksia 2 vuoden aikana. Keski-ikäihmisillä oli 26 vuotta. Ja vain 26% sen 2 vuoden aikana sitten tarvitsi neuroleptilääkitystä, joka oli jopa meille niin kuin suuri yllätys, kun silloin juuri oli tullut tämä hype, että kaikkien potilaiden pitää saada antipsykoottista lääkitystä, neuroleptilääkitystä, ja sitten vähän sen jälkeen tuli tämä tämmöinen myytti meidän kentälle, että psykoosi on tämmöinen aivojen myrkytystila ja pitää niin kuin tämä tämmöinen myrkytysprosessi pysäyttää tällä lääkityksellä, joille ei ole mitään näyttöä ollut. 5 vuotta sitten julkaistiin semmoinen systemaattinen review, jossa todettiin, että todellakaan niin kuin tutkimuksessa sille ei ole näyttöä olemassa. Mutta meitäkin yllätti se, että se ihmisten osuus, jotka todella psykoottisessa kriisissä tarvitsivat sitten lääkitystä, on hyvin pieni. Ja toinen yllättävä asia oli se, että 84% näistä ihmisistä saattoi palata aktiivin työelämään tai niin kuin aktiivin työnhakijoiksi. Semmoinen pieni, vähän humoristinen asia oli se, että sehän oli tätä Suomessa laman aikaa tuo 90-luvun alku, jolloin työttömyysprosentti oli yli 20%, mutta näissä meidän potilaissa se työttömyysprosentti oli alle 10%. Eli että niin kuin se ei ainakaan estä, ehkä se ei nyt myöskään auta niin kuin työllistämistä, paitsi tietysti sillä tavalla, että voi saada erityisiä tukea työllistymiseen paremmin, jos on kriisi, ja ihmiset vastaavat sitä. Niinpä me jatkettiin sitten tätä tutkimusprojektia niin kuin 94-97 saadaksemme paremmin tietoa siitä, ja ne tulokset niin kuin pysyivät samankaltaisina. 90 saattoi palata niin kuin työelämään. Näitä tuloksia on kritisoitu tavattomasti eri tavoilla. Esimerkiksi yksi norjalaisten psykiatrian professoriryhmä kirjoitti artikkelin, että tämä on petos, että tästä on niin kuin suljettu pois vaikeammat potilaat ja niitä ei ole raportoitu ja tehty. Ja osittain sen vuoksi ja osittain muista syistä me sitten 10 vuoden kuluttua 2003-2005, näiden pitäisi olla siis tässä kohdassa. Toistettiin se sama tutkimusalue, sama tutkimusote, ja niiden potilaiden hoidossa mä luulen, että Miakin on jo ollut ehkä mukana. Mia Kurti on täällä mukana, joka on myös ollut pitkään hoitamassa. Ja ne tulokset pysyivät samoin, 84%. Ja mitä Tomi sitten on tehnyt, niin Tomi yhdisti nämä kaikki 3 tutkimusprojektin aikana tulleet potilaat ja on tehnyt vertailuja eri osilta muuhun Suomeen, tämmöistä tilastollista observaation tutkimusta, niin kuin siinä sanotaan. Ja tässä on yhdistetty näiden 3 tutkimusprojektin potilaat 108. Voidaan rekisteröidä ja verrattu sitten muualla Suomessa hoitoon tulleisiin 1763, 95 ja 96 vuoden aikana hoitoon tulleet. Eikö niin? Joo, kyllä. Ja tässä on näitä eroja. Ensinnäkin siinä on ero, että niin kuin tämmöisiin sairauteen liittyvään kuolleisuudessa on ero, mutta se ero oikeastaan liittyy siihen, että kun on käynyt niin, että kun tätä avoimen dialogin hoitoa on tehty, niin ihmiset tulevat koko ajan nuorempana hoitoon, mikä on tietysti niin kuin hyvä tulos, että ongelmat ei kehity, vaan ei ole aikaa kehittyä, vaan tämä yhteyttä. Ja kun se ikä kontrolloidaan, niin tätä kuolleisuuden eroa siinä kuolleisuudessa ei ole. Mutta sen sijaan on aika merkittävät erot siinä, että kuinka paljon on ollut sairaalahoitoa. Muualla Suomessa lähes kaikki, 94% on ollut sairaalassa yli kuukauden verrattuna 18% siellä Länsi-Pohjan alueella. Hoitokontakti jatkuu 50% tai noin 49%, jos on ihan tarkkaa, verrattuna 28%. Ja neuroleptilääkityksellä on edelleen 80%. Ja sitten mulle se kaikkein dramaattisin luku on tämä
alhaalla oleva, että 61% elää työkyvyttömyyseläkkeellä verrattuna sitten ihmisiin, jotka alun perin saivat sitä avoimen dialogin hoitoa, niin heistä 33%. Tämä tutkimus ei ole varsinainen seurantatutkimus, koska ei ole esimerkiksi näiden potilaiden osalta, jotka saivat tätä avoimen dialogin hoitoa silloin alussa, niin ei ole mitään kontrollia, minkälaista apua he ovat saaneet sitten 17 viime vuoden aikana, vain sen ensimmäisen 2 vuoden aikana. Esimerkiksi 40% on muuttanut pois alueelta ja todennäköisesti kun heillä on kriisi, niin he kohtaa aika tavanomaisesti ajattelevan hoidon psykiatri, joka mahdollisesti vaikuttaa, tarjoaa lääkkeitä ja niin edelleen. Mutta siitä huolimatta niin on aika yllättävää, että nämä on näin suuria nämä erot. Jotakin, mitä tapahtui 20 vuotta sitten, kun mulla oli vaikea kriisi, yhä vaikuttaa siihen, miten mä toimin elämäni vaikeuksien ja haasteiden kanssa. Aika merkittävä juttu. Aika merkittävä juttu myös sen takia, että mitä me valitaan, että kuinka me kohdataan ihmisiä ja kuinka on. Tietysti niin kuin täällä on paljon kehitettävää, että eihän ne ole sillä tavalla optimaalisia, aina voi tehdä paremmin. Mutta sitten jos katsoo tätä niin kuin tavanomaisen hoidon tuloksia. Tämähän on aika, milloin Suomessa on ollut tämmöisiä niin kuin käypähoitosuosituksia näyttöön perustuvan lääketieteen osalta. Ja jos ajattelee, että tämän ei ole oikeastaan olemassa muita semmoisia pitkän ajan seurantatutkimuksia kuin tämä esimerkiksi psykoottisten hoitajien osalta Suomesta, mä en ainakaan tiedä. Ja jos katsoo näitä, niin nämä luvuthan ovat kauheita. Ne ovat niin kuin kauheita siinä mielessä, että jos mä muistan sitä, kun mä itse aloin työskennellä psykiatrian puitteissa ja 80-luvulla oli paljon innostusta erilaisiin psykoterapeuttisiin ja perheterapeuttisiin lähestymistapoihin. Ja sitten kun alkoi tulla tämä tämmöinen neurofokus meidän kenttään, niin ikään kuin kaikki hylkäs ihmiset, joilla oli psykoottisia ongelmia. Ne olivat vain niin kuin lääkityksen kohteita. Psykoterapeutit eivät enää tehneet psykoterapiaa, perheterapeutit eivät enää tarjonneet niin kuin perheterapiaa, koska tämä on tämmöinen aivojen sairaus. Siis 50% on edelleen hoidon piirissä. Jos tällä hetkellä teille tulee joku kriisi, niin voi ennustaa, että ehkäpä vielä 20 vuoden kuluttuakin tämä jatkuu. Ja niin kuin sanoit, niin se hoito ei valitettavasti ole mitenkään tasokasta tai mitään semmoista, joka kovin paljon auttaisi. 80% käyttää yhä lääkitystä, jolla ei nyt ainakaan tämänkään mukaan ole sitten niin kuin mitään erityisempää niin kuin vaikutusta ollut. Ja sitten elää työkyvyttömyyseläkkeellä. Mä en ole matemaattisesti kovin lahjakas, mutta ei tarvikaan olla, jotta ymmärtäisi, että kumpi on suomalaiselle yhteiskunnalle edullisempi tapa. Se, että 60% elää eläkkeellä vai että 60% on töissä. Ja se on sekä ihmisille että yhteiskunnalle, niin se on totta kai paljon parempi, jos säilyy semmoinen aktiivinen elämänote. Ja tämä olisi ollut mahdollista Suomessa 40 vuotta. Siis on Länsi-Pohjassa elänyt 40 vuotta ja niin kuin koko ajan tämä olisi ollut käytettävissä. Mutta tämä on suljettu Suomessa niin kuin systemaattisesti pois. Esimerkiksi käypähoitosuosituksissa kun niitä lukee tarkasti. Mä kerran luin niitä ja sitten mä hoksasin, että nämä on kirjoitettu. Ne lauseet on muotoiltu sillä tavalla, jotta niillä voitaisiin perustella, miksi tässä yhteydessä ei viitata näihin niin sanottuun Keroputaamallin hoitotuloksiin. Se on tämmöistä niin kuin valitettavaa vallankäyttöä, mitä tässä ilmenee. Jopa niin pitkälle, että, anteeksi mä sanon tämän, mä oon vähän tunnetilassa tämän kanssa. Ihan pari viikkoa sitten mulle lähetettiin semmoinen artikkeli, joka oli julkaistu Lancet-lehdissä ja siellä oli tämmöinen kuinka neuroleptilääkitys auttaa psykoosien hoidossa. Ja sitten siellä oli otettu tämmöisiä vaihtoehtoisia toimintatapoja, psykoanalyyttinen terapia, kognitiivinen käyttäytymisterapia ja avoimet dialogit. Kun mä luin sitä avoimen dialogin kohtaa, niin nämä kirjoittavat eivät olleet lukeneet yhtäkään artikkelia. Kaikki ne tiedot, mitä siellä oli väärin.
Ja siellä ei ollut viitattu esimerkiksi tähän pitkäaikaisseurantaan. Eli että koko ajan niin kuin manipuloidaan tämmöistä tietoa, että pääsisi niin kuin ihan oikeasti vertailemaan ja tekemään. No viimeisen 10 vuoden aikana tosin sitten on tapahtunut sellaista muutosta, että niin kuin on jo alkanut siellä niin kuin psykiatrian tutkimuksen sisällä. Yksi merkittävä oli tämä Nancy C. Andreassenin julkaisemat hänen tutkimusryhmänsä tutkimukset, joissa ilmeni, he on pitkään tehnyt hyvin niin kuin systemaattista aivokuvantamista skitsofreniapotilailla, noin 400 potilailla, ja he sitten julkaisivat tämmöisen tutkimuksen, jossa ilmeni, että kun siinä on todettu muutoksia aivojen toiminnassa, aivojen rakenteellisia muutoksia, ja he kysyivät, että johtuvatko ne muutokset niin kuin psykopatologian syvyydestä tai alkoholin tai huumeiden väärinkäytöksestä ja lääkityksestä, ja ainoa yhteys oli lääkityksen käyttöön. Siis se, minkä piti olla vastaus, itse asiassa tekeekin niitä muutoksia, mitä sanotaan ihmisillä sitten aivoissa olevan. Ja tämä on hämmentänyt niitä tutkijoita kovasti ja tietysti avannut enemmän tilaa myös semmoisille psykososiaalisille interventioille, koska tietysti niin kuin vakavasti tuohonsa suhtautuvat psykiatrit ja muut, niin totta kai ne nyt haluaa, että heidän työnsä myös tuottaisi tuloksia. Suomessa on tehty tutkimuksia, joissa on todettu, että nämä erityisesti useiden lääkkeiden käyttö samanaikaisesti psykoottisissa ongelmissa todennäköisesti lisää myös kuolleisuuden riskiä. Ja samaan aikaan on joitakin sellaisia tutkimuksia, jotka näyttää, että kun hoidetaan pitempään ilman lääkitystä, ne tulokset ovat parempia. Wunderikin tutkimusryhmä julkaisi nämä tutkimukset, jossa 6 kuukauden jälkeen lopetettiin lääkitys satunnaisesti puolelta ja sitten 7 vuoden kuluttua seurattiin niitä tuloksia ja todettiin, että ne joilla se lääkitys oli lopetettu, niin ne hoidon tulokset olivat parempia oikeastaan kaikissa niissä mitatuissa luokissa. Chicagossa vaikuttava tämmöinen tutkimusryhmä Harrow ja Jobs on tehnyt hyvin mielenkiintoista työtä. He ovat seurannut hyvin pitkään semmoista 2 potilasryhmää, jossa toinen aloitti sen hoitonsa saamalla lääkitystä ja toinen potilasryhmä ei ole saanut sitä lääkitystä. Ja nyt he on seurannut jo yli 20 vuotta ja ihan alusta lähtien, mutta erityisesti ensimmäisen 4 vuoden jälkeen se ero niin kuin niiden osalta, jotka eivät saaneet lääkitystä, on merkittävästi parempi niihin, jotka ovat käyttäneet sitä lääkitystä. Morrison ja kumppanit teki tutkimuksen, jossa he selvittivät, että tämmöinen kognitiivinen käyttäytymisterapia ihmisille, yksilöterapia, jotka eivät halua käyttää lääkitystä, niin auttaa hallitsemaan niitä oireita ja saamaan takaisin elämän otetta. Ja sitten jos mä itse ajattelen psykoottisia, kaikki nämä, mitä tuossa on sanottu, niin ne ovat itse asiassa niin kuin kertoo siitä, että se ajatus siitä, mikä meillä on vallalla psykiatriassa, mitä psykoottiset ongelmat ovat. Ja erityisesti tämä ajatus siitä, että ne ovat sairautta ja sairauden merkkejä, niin ne tulee hyvin kyseenalaiseksi, koska nämä tutkimukset toistuvasti kertoo, että kun aletaan tutkia niitä perusteita, niin ei ne sitten ole. Ja mä itse ajattelen niin, että tämmöinen niin kuin perustavanlaatuinen virhe, mikä psykiatriassa tehdään, on se, että siellä aletaan fokusoida näihin oireisiin. Ja kaikki niin kuin suuntautuu sitten niiden oireiden kanssa toimimiseen, oireiden poistamiseen lääkityksellä tai jollain muulla interventiolla. Ja tämä ihmisen kohtaaminen jää pois. Ja se oli myös niin kuin mun innostus sitten kirjoittaa tuo uusi kirja, koska mulla on sellainen kokemus, että jos mä ajattelen omaa työkenttää 30 vuotta sitten, siis silloin kun ei vielä tämä tämmöinen niin sanottu näyttöön perustuva lääketiede ollut vielä niin hallitsemassa tätä meidän kenttää kuin nyt,
niin silloin oli tietysti paljon erilaisia ideologioita ja oli kiivaita väittelyjä, onko se perinnöllistä, onko se ympäristöön johtava ja niin edelleen, mutta kaikki niin kuin ikään kuin keskusteli ja debatoi ja argumentoi toistensa kanssa. Mutta nykyään se välimatka niin kuin tämmöiseen tavanomaiseen psykiatriaan ja sitten tämmöisen humaanisen lähestymistavan välille on tullut niin isoksi, että ei enää niin kuin voi kohdata. Kun näyttää joissakin yksiköissä näitä tuloksia, näitä kerroputaan tuloksia, niin ihmiset joku lääkäri sanoo, että ei minä usko näihin. Vaan. Ja niin voi tehdä, koska se ei niin kuin sellaista oirekeskeisestä ajattelutavasta niin kuin ei voi ymmärtää, että joku toinen voisi olla mahdollista. Sehän on paradoksaalista, kun voisi ajatella, että tämä tämmöisen avoimen dialogin ajatus on kaikessa muuassa kuin kohdistua niihin oireisiin. Että mitä vähemmän siinä auttamistyössä kohdistus oireisiin, sitä nopeammin ne oireet häviää. Aikamoinen paradoksi. Ja mitä enemmän sitten sun työ kohdistuu vain niihin oireisiin, niin sitä enemmän ne näyttää pysyvän. Ja ehkäpä juuri se, että kun ihmiset kuuntelevat ja katsovat niitä oireita, niin he eivät kuuntele ja kohtaa niitä ihmisiä, mitä on. Mä itse ajattelen, että psykoosia semmoisena erillisenä kategoriana ei ole olemassa. Anteeksi, mulla jäi ajatus kesken, mä puhuin tuosta kirjasta. Ja ajattelin, että pitäisi yrittää jotenkin kiteyttää, että missä tässä on kysymys. Ja se on tuon kirjan ajatus, että mä olen yrittänyt siinä vastata siihen, että miksi tämä dialoginen hoitokäytäntö tuottaa sitten niin erilaisia tuloksia kuin me on ajateltu. Ja siinä on 7 vastausta siihen. Ja yksi niistä vastauksista on se, että mä oletan, että se maailmankuva, mikä syntyy tämmöisestä humaanista lähestymistavasta tai ihmiskäsitys, on niin erilainen kuin tämä tämmöinen oirekeskeinen käsitys. Semmoisen oirekeskeiselle psykiatrille perustuva ihmiskäsityshän se on hyvin kummallinen. Tai oikeastaan siellä ei ole mitään ihmiskäsitystä. Koska ajatellaan, että kaikki oleellinen tieto syntyy vain siitä, kun tehdään tämmöisiä ryhmien keskiarvojen välisiä vertailuja. Ja sitten jos ryhmien välisillä keskiarvovertailuilla on joku ero, niin sitten siitä tehdään joku johtopäätös siitä, että tämä on esimerkiksi pätevää koko näille ihmisille, jotka kuuluu tähän nimettyyn ryhmään. Yksi käsitys siinä minun ihmiskuvassa on se, että psykoosia ei oikeastaan ole tämmöisenä kategoriana. Ei ole niin, että ihmisillä, joille tulee ongelmia, joita me voidaan sanoa, että ne ovat psykoottisia, ne olivat kategorisesti erilaisia kuin ihmiset, joilla ei sitä ole. Kaikilla on mahdollista reagoida tällä tavalla, jos me vain ollaan ikään kuin riittävän vakavassa stressitilanteessa. No voitte tietysti ymmärtää, että tätähän on yritetty 30 vuotta löytää erilaisia tutkimuksia, missä löydettäisiin juuri ne aivojen rakenteelliset erot tai genetiikan erot tai mitkä hyvänsä. Eikä sellaisia ole löytynyt, eikä tietenkään tullakaan löytämään, koska ei se ole mahdollista. Psykoottinen käyttäytyminen ei ole sairauden oire. Mä tarkoitan nyt sitten sitä, että jos me ollaan työssä ja kohdataan ihmisiä, joilla on psykoottisia kokemuksia, niin ei me kohdata hänen sairauttaan, vaan me kohdataan hänen selviytymistrategiansa tässä. Tarkoittaen sitä, että jos mä itse olen olisin yksin huoneessa ja yhtäkkiä mä alan vaikka kuulla jotain ääntä tai ilman, että siellä on ketään muita, joka aiheuttaa tämän äänen. Mitä todennäköisimmin olisin kauhuissa. Mitä P-tä on nyt tapahtumassa. Ja se on se hetki, jolloin mä alan luoda itselleni selviytymistrategia. Miten mä niin kun selviän tämän kummallisen minun ruumiini tuottaman kokemuksen ja elämyksen kanssa. Ja se on se, mitä me kohdataan aina, kun me kohdataan ihmisiä, joilla on psykoottisia ongelmia tai tietysti mitä hyvänsä, vaikka olisi ahdistunut tai masentunut. Me kohdataan hänet niin kuin sen selviytymistrategiansa kanssa. Ja yksi semmoinen vaarallisin selviytymistrategia on eristäytyminen. Ja se on hyvin luontevaa. Näissä haastatteluissa, mitä olen tehnyt paljon ihmisistä, kokemuksista ja hoidoista, ja ne kertoo siitä, että toiset ihmiset tuli liian likelle minun piti yttää etäisyyttä.
Tai niin kuin yksi kaveri kerran sanoi, että toiset ihmiset tuli mun läpi. Mun piti suojautua ja eristäytyä. Ja tämä on se niin kuin, ikään kuin vaarallisin selviytymisstrategia. Ja mun mielessä niin kuin sen hoidon ja sen avun pitäisi nimenomaan sitten kohdistua siihen. Miten me onnistutaan luomaan suhde ihmisiin estääksemme, että hän ei eristäydy muista ihmisistä ja alettaisiin toimia sitten yhdessä. Se on tietysti niin kuin hienovaraisuutta ja taitoa vaativa asia. Ei se niin kuin sillä lailla onnistu, että sanotaan, että älä nyt eristäydy, vaan että pitää olla jotain taitoa ja herkkyyttä ja sensitiivisyyttä siihen nähden, että voisi todella sitten kohdata. Kun ne ilmiöt, mistä puhutaan, ne saattaa olla hyvin kummallisia ja ne saattaa olla myös meille pelottavia. Sitä samaa ajatusta, jos jatkaa, niin kun puhutaan tämmöistä pitkäaikaisesta psykoottisesta käyttäytymistä ihmisistä, jotka saattavat olla hyvin kroonistuneita laitoselämään, niin silloin saatetaan kuulla, että nyt se sairaus todella puree tai mitä näitä nyt on näitä sloganeita. Mutta kysymys ei ole sen sairauden syvyydestä, vaan hoidon epäonnistumisesta. Sitä, että nämä ihmiset eivät ole saaneet sellaista apua, millä olisi voinut niin kuin ikään kuin palata siihen yhteyteen, missä he taas ovat oman elämänsä hallitsijoita. Ja siinä on ehkä kaksi semmoista erityistä syytä. Toinen on se, että se tavanomainen hoitojärjestelmä on järjestetty niin, että se alkaa aivan liian myöhään. Siis ihmisillä on paljon aikaa luoda semmoisia selviytymisstrategioita, jotka eivät sitten auta. Ja pitäisi olla se hoito järjestetty niin, että se hoito alkaa välittömästi, jolloin se aika, milloin on niin kuin ikään kuin yksin niiden outojen kokemusten kanssa, tulisi mahdollisimman lyhyeksi. Sehän on yksi asia, mikä on tapahtunut siellä Länsi-Pohjan alueella, että näissä ensimmäisissä tutkimuksissa tämä aika, jolloin ihmiset olivat, niin se oli 4 kuukautta ja sitten siinä 10 vuoden jälkeen se oli 3 viikkoa. Eli todellakin kun järjestetään sellainen tapa, missä voi ottaa yhteyttä välittömästi kriisissä, niin sekä ihmiset, joille tulee ongelmia, oppivat siihen, mutta ehkä myös voi olla, että jopa tärkeämpi puoli on se, että se muu hoitojärjestelmä ja sosiaalinen järjestelmä niin kuin oppii käyttämään hyväksi niitä kriisipalveluja, että ne voi niin kuin heti tulla siihen mukaan. Ja toinen semmoinen ikään kuin hoidon epäonnistumisen merkitys tulee, hoidon epäonnistumiseen liittyvä tekijä on se, että jos meillä on väärä ihmiskuva, niin se johtaa väärään vastaukseen. Ymmärrän, että tämä sana väärä on vähän väärä tai provosoiva, mutta semmoinen käsitys mulla on, että se semmoinen oirekeskeinen ajatus, niin se on väärä. Ei ihminen ole sellainen. Ja että pitäisi olla joku sellainen käsitys, joka auttaisi niin kuin ymmärtämään ja kuulemaan ja kuuntelemaan. Kerran yksi ruotsalainen psykoanalyytikko Johan Kullberg, joka on myös tullut tunnetuksi näistä kriisiteksteistä, niin hän kerran kiteytti tämmöiset haasteet, mitä on ihmisten kohtaamisessa, joilla on psykoottisia ongelmia. Hän puhui, että ihmiset eivät tule kuulluksi, ei se, joka on ikään kuin sen huolen keskiössä, eikä perheenjäsen. Sitten hän vielä toteutti, että sairaala- ja laitoshoito yleensä vielä pahentaa niitä ongelmia sillä tavalla, että ihmiset tulevat enemmän psykoottiseksi, kun tulee sairaala. Koska siellä kohtaa sellaisen maailman, joka on täysin käsittämätön, tämmöinen ylistimuloitunut maailma, jossa ei ole mitään välineitä toimia, ellei ole ikään kuin tottunut siihen, jos ei ole niin sanotusti jo laitustunut siihen elämään. Ja kolmas on tämä lääkehoidon ylikorostaminen, joka lisää passiivisuutta ja voi olla yhteydessä kuolleisuuden lisääntymiseen ja aivokudoksen pienentymiseen, niin kuin osoitti nämä Andreasenin tutkimukset. Ja sitten viimeisenä tämä, että jos meillä on vain käsitys siitä, että ongelmat ovat psykopatologisia, niin meillä ei ole kiinnostusta sitten niin kuin ihmisten kohtaamiseen. Ja kun se vastaus on ikään kuin lähti sitten siitä, että ymmärtää se, että se psykoottinen käyttäytyminen, kuten mikä hyvänsä käyttäytyminen, on aina vastausta johonkin. Se on vastausta johonkin, joka
joka voi olla esimerkiksi vaikea stressitilanne, erityisen vaikea stressitilanne, jolloin se oireiden nopea poistaminen ei ole se pääasiallinen hoidon kohde tai edes tavoite, vaan yhteisen ymmärryksen etsiminen siitä, että mitä on tapahtunut ja mihin se liittyy. Ja että se aina tapahtuisi yhdessä niiden ihmisten kanssa, mitä kohtaa. Kerran yhdessä sairaalassa, tapahtui Ruotsissa, oli meillä yksi projekti ja siellä kohdattiin yksi naisihminen, 35-vuotias, joka oli ollut sairaalassa muutaman viikon ja meillä oli hoitokeskustelu, jossa kiinnostuttiin, mitä tapahtui, kun tulit sairaalaan. Ja hän sanoi, että tämä ongelma alkoi yhtenä iltapäivänä. Mä olin kotona mun 4-vuotiaan pojan kanssa. Ja sitten se poika yhtäkkiä kysyi, että äiti, että onko tuolla pihalla joku. Oli jo vähän hämärää iltapäivällä ja hän sanoi, että yritin katsoa pihalle, en minä siellä nähnyt ketään, mutta olin varma, että siellä on joku. Ja hän sanoi, että hän oli varma, että siellä on se mies, jonka kanssa asuin yhdessä 17 vuotta sitten. Seuraavana päivänä hänen miehensä oli työmatkalla ja sitten kun seuraavana päivänä hän näki miehensä ajavan autolla siihen pihaan, yhtäkkiä hän ymmärsi, että mun mies on huumehumalassa ja tulee tappaa minut. Hän pani ovet reikeliin, että hän ei päässyt sisälle, joka oli tietysti niin kuin semmoinen hankala tilanne. Mies löi oven, että miksi et päästä sisään ja hänen paniikki se kasvoi ja sitten hän viimein heitti 2 tuolia olohuoneen ikkunan läpi. Oli dramaattinen tilanne ja poliisi tuli ja otti hänet hoitoon. No nyt me sitten kiinnostuttiin siitä, että voisitko kertoa siitä miehestä, kenen kanssa asuit 17 vuotta sitten. Hän tuli hyvin levottomaksi ja sanoi, että mä en ole koskaan puhunut siitä. Sitten hän kertoi, että kun olin nuori, 16 ja 18 vuoden iässä, mä asuin yhdessä avoliitossa yhden miehen kanssa ja tämä mies oli huumeiden väärinkäyttäjä. Aina kun hän oli huumehumalassa, hän tuli äärimmäisen väkivaltaiseksi ja pieksi hänet henkihieveriin. Hän ei koskaan kertonut sitä kellekään, odotti vain kotona, että nämä mustelmat häipyy ennen kuin lähti kauppaan ja asioimaan. Mutta sitten 2 vuoden päästä hän kuitenkin erosi ja muutti erilleen. Sitten hän kertoi, että 5 vuotta sitten hän oli kerran yksin kotona. Ja puhelin soi, ja sitten hän vastasi siihen puhelimeen. Ja siellä oli tämä mies, joka soitti ja halusi kuulla, mitä hänelle kuuluu elämästä. Ja hän sanoi, että kun mä kuulin sen äänen, mä en pystynyt sanomaan mitään, mä vain tärisin. Ruumis muistaa kaiken sen kauhun. Tietysti meidän ruumiin muistaa kaikki meidän kokemukset, mutta se muistaa sen kauhun, sen kuoleman kauhun, minkä kanssa hän oli elänyt sen 2 vuotta, eikä ollut mitään sanoja sen kuvaamiseen. Ja 2 kuukautta sen jälkeen hän oli ensimmäistä kertaa psykoottisten ongelmien vuoksi sairaalahoidossa. Joka on vain yksi esimerkki siitä, että kuinka tärkeää on niin kuin ikään kuin ymmärtää, että sillä kokemuksella, mikä saattaa saada tällaisen psykoottisen muodon, niin voi olla, että se voi merkitä sitä, että ensimmäistä kertaa koskaan voi alkaa puhua jostain näin keskeisestä kokemuksesta elämässä, mikä on. Että se ei ole ollenkaan jotain, mitä meidän pitäisi niin kuin saada äkkiä pois, vaan se on meidän liittolainen. Että siinä ikään kuin avautuu joku portti tai niin kuin Aianfaluun oli yksi psykiatrian professori, joka puhui tämmöinen, ja avautuu ikkuna sellaiseen kokemusmaailmaan, joka ei ilman sitä olisi mahdollista tavoittaa. Ne voi auttaa saamaan puhutuksi asioita ensimmäistä kertaa. Anteeksi, meni vähän sekaisin. Mä viittaan vain yhteen terapeuttiin, koska hän oli mun ymmärryksen kannalta hyvin tärkeä. Bertram Picaron, amerikkalainen psykoterapeutti, psykoanalyytikko, olettaisin, että jotkut muutkin teistä tuntevat. Hän kirjoitti yhdessä, Carrie Van Den Bos oli toinen kirjoittajan nimi, sellainen kirja kuin Psychotherapy of Schizophrenia, Treatment of Choice. Ja hänellä oli hyvin tämmöinen pragmaattinen lähestymistapa psykoottisiin ongelmiin. Ensinnäkin hänellä oli sellainen oletus,
mikä oli hänen lähtökohtansa, että se tämmöisen psykoottisen maailman kehittäminen on meidän mielen aktiivinen reaktio johonkin, mitä tapahtuu tällä hetkellä. Jos on tämmöinen ylitsepääsemätön stressi, sitten hän sanoi, että jos meillä on 6 yhtäaikaista stressitekijää, silloin todennäköisesti vastaa psykoottisesti. En mä tiedä, miksi 6, miksi ei 4 tai 7 tai muuta. Mutta että niin kuin aika jännä ajatus se, että jos mulle tulee joku vastoinkäyminen elämästä, niin vähän alkaa sydän tykyttää. Ja sitten jos tulee joku toinen samaan aikaan, että kuulin lapsistani huolia, niin vähän jo niin kuin nukkumiseen vaikuttaa ja niin edelleen. Ja sitten viimein, jos niitä kerääntyy, niin mä olin semmoisessa umpikujassa. Ja tämmöisen, niin kuin, että meidän mielellä on tällainen kapasiteetti ikään kuin luoda tämmöinen illusionario maailma, on hyvin tärkeä osa sitä, että me voidaan todella puolustautua. Ja hälle oli hyvin tärkeää se, että kaikki niin kuin ymmärtää, että kaikki ne, mitä me määritellään psykoottisen käyttäytymisen oireiksi, ne kuvaavat jotain todella tapahtunutta. Ja on äärimmäisen tärkeää niitä kuunnella. Kertoi yhden esimerkin esimerkiksi siitä nuoresta miehestä, joka alkoi puhua kielillä. Yksi, mitä monesti puhutaan psykoottisiin kokemuksiin liittyen, ihmiset oppivat puhumaan kielillä, mutta Bertram Picaron ajatteli sitä hyvin konkreettisesti ja hän ajatteli, että tällä nuorella miehellä, koska ei hänellä ollut mitään koulutusta, hänellä täytyy olla ollut joku suhde katoliseen kirkkoon. Ja sitten niin kuin terapian aikana ilmeni, että niin olikin, hän oli ollut kuoripoikana ja oli tullut papin raiskaamaksi siellä. Ja silloin lailla niin kuin kaikki nämä tämmöiset asiat alkavat saada yhteyksiä. Hänen terapiassaan neuroleptien lopettaminen oli psykoterapian ennakkoehto. Tämä kuoleman ajatus oli hänelle hyvin konkreettinen. Hän niin kuin aloitti terapiansa sanomalla, että minä en anna sinun kuolla. Jos ihmisillä oli hyvin voimakkaita ajatuksia siitä, että häntä seurataan tai häntä vainotaan, niin hän saattoi sanoa, että minä en tee sulle mitään pahaa, enkä anna kenenkään muunkaan sinua vahingoittaa. Hän ikään kuin otti sen semmoisen niin kuin tehtävän tähän meidän suhteeseen, mitä voi ajatella, että joku ajattelee, että lääkkeet suojaa siltä kokemukselta. No, mä ajattelin niin kuin jakaa jotakin ajatuksia ihan yksinkertaisia, miten mä itse olen tottunut toimimaan, kun kohtaa ihmisiä, joilla on psykoottisia kokemuksia. 4 semmoista hyvin yksinkertaista niin kuin ohjenuoraa, joka voi olla tietysti jotain niin kuin ihmisille, jotka tekee työkseen, ja tietysti voi olla myös niin kuin paljon tullut keskustelua ihmisten kanssa, joilla on omia kokemuksia. Ihan viime viikko sitten olin yhdessä seminaarissa Sevillassa, missä oli paljon ihmisiä, joiden kanssa syntyi paljon hyvää keskustelua tästä. Ensimmäinen on se, että meillä olisi aina tämmöinen niin kuin suhdenäkökulma siihen. Tämä on tietysti mulle niin kuin hyvin tärkeää, koska mä yleensä ajattelen siitä, että ihmisen elämä on suhteissa, ihmisen mieli on suhteissa. Ei meillä yksilöinä juurikaan ole, vaan kaikki ikään kuin rakentuu suhteissa olemiseksi. Mutta suhteissa horisontaalisesti, niin kuin termiä on käyttänyt, niin kuin psykologi Kauko Haarakangas alun perin käytti, tarkoittaen sitä, että koko ajan niin kuin kutsua mukaan keskusteluihin omaisia ystäviä, ketä vain tärkeitä ihmisiä. Että kaikki keskustelut niin kuin ikään kuin saavat merkityksensä niissä suhteissa, missä ihmiset elävät. Että jos on 3 ihmistä paikalla ja 2 keskustelee, niin silloin se 3. aina kuulee ja kuuntelee sen, mitä nuo toiset puhuu ja mikä merkitys sillä on minulle. Ja tämä on esimerkiksi perhekeskustelujen semmoinen keskeinen tehtävä dialogiselta kannalta. Kun mä aloitin työni ja sain perheterapeutin koulutuksen, mun käsitys oli hyvin erilainen, mutta nyt se on hyvin toisenlainen. Aina niin kuin aktiivisesti toimia sen suhteen, että voidaan tavata niitä, jotka on paikalla. Esimerkiksi jos liittyy psykoottiseen kriisiin, niin näyttää aika selvältä, että jos me aivan välittömästi kutsutaan perheenjäseniä mukaan, niin silloin on hyvin vähän vastustusta siihen, että kohdata. Mutta jos me odotetaan muutama päivä, niin sitten sekä hänellä, että voi olla, että myös perheenjäsenillä ei enää ole niin suurta motivaatiota tulla siihen keskusteluun.
ei enää halua niin kuin palata niihin vaikeisiin tunnekokemuksiin, mikä oli. Eli sen takia on hyvin tärkeää se, että aina välittömästi, kun otetaan yhteyttä, keskustella niiden muiden ihmisten kanssa. Ja kun tavataan ihmiset silloin, niin silloin puhutaan siinä tunnekuohussa, joka on se kaikkein auttavin juttu. Silloin ei ole vielä selityksiä ja sille, että miksi näin tapahtuu ja mitä näin tapahtuu, on vain kysymyksiä. Ja jos me silloin kohdataan, niin silloin me voidaan ikään kuin rakentaa kaikki meidän keskustelut siihen suhdekokonaisuuteen, missä eletään. Mutta sitten se toinen osa sitä suhteissa kohtaamista on tämä tämmöinen vertikaalinen maailma, eli meidän tämmöiset sisäiset äänet, sisäiset kokemukset suhteista, missä me eletään. Ja myös niin, että kun me kohdataan ihmisten kanssa, joilla on psykoottisia kokemuksia, en mä tiedä, onko tässä nyt oikeastaan mitään eroa, mikä sen ongelman nimi on, niin aina myös miettiä sitä, että mitä se merkitsee niin kuin niissä suhteissa, missä elää. Mä itse todella, jos on aikaa, niin mä puhun vähän enemmän myös tästä dialogisuudesta, ja tämä dialogisuus mulle tarkoittaa sitä, että ymmärtää tämmöinen elämän moniäänisyys, että me aina eletään useissa äänissä, ja mun tapa puhua niistä ihmissuhteista on hyvin paljon se kysyä. Jos sun isä nyt olisi meidän kanssa täällä tänään ja kuulisi, mitä me keskustelemme, mitä hän sanoisi. Sillä ajatuksella, että koko ajan niin kun yrittää herättää sitä dialogia näiden elämän eri äänten välillä. Ei vain kysyä, että mitä mieltä isä on tai mitä mieltä veli on, vaan vähän tämmöinen monimutkainen muotoilu. Jos hän olisi paikalla tässä ja nyt, on puhuttu näin ja näin, mitä hän sitten sanoo? Ja mitä sä vastaisit siihen? No mitä hän vastaisi sulle ja niin edelleen. Käydä tätä tämmöistä dialogia. Ja kummankin kaltaisen dialogin, siis sen, että ne ihmiset on paikalla, että sitten tämmöisen sisäisen dialogin kanssa käyminen. Varmaan se yksi tarkoitus on tehdä ihmisiä kohdattavammaksi, hyväksyttävämmäksi ja lisätä niin kuin kunnioitusta. Ei niin, että pitää olla, jos on isän kanssa konfliktissa, niin voi olla isän kanssa konfliktista, mutta jos tekee tämän kysymyksen, mitä hän sanoisi, ja varsinkin jos siihen tulee vastaus, niin silloin on avattu joku semmoinen pikkuinen portti, missä todella niin kuin sitten voidaan alkaa miettiä niitä asioita, mitä mahdollisesti on tapahtunut ja mitä mahdollisesti voitaisiin tehdä asioiden kehittämiseksi. Ehkä tähän vielä semmoinen, että valitettavasti niin kun, tämä tämmöinen perheen näkökulma on niin kuin hyvin jotenkin rajusti poistumassa meidän palvelujärjestelmästä kaikin tavoin. Mä itse olen ollut, mä olen myös syyllinen siihen sillä tavalla, mä olen, vaikka olen psykoterapian professori, niin työskennellyt psykologian laitoksella ja kaikki se psykologian koulutus on tämmöistä yksilöön kohdistuvaa koulutusta. Siellä niin kuin kaikki tämmöiset ihmissuuden näkökulmat niin kuin marginalisoituu. Ja tämä meidän palvelujärjestelmä on semmoista, että vaikka psykologit, kun ne kouluttautuvat terapeutiksi, niin tekevät terapiatyötä, joka on hyvää työtä. Mutta sitten se osa on niin kuin siitä ja koko on aina käyttämättä se, että mitä tämä minun tietoni ja ymmärrykseni asioista merkitsisi näissä ja näissä ihmissuhteissa. Koska eiväthän ihmiset terapeuttien kanssa elää, ne elää niiden läheistensä ja sukulaistensa kanssa ja kaiken työn tavoite olisi sen taidon lisääminen. Toinen osviitta tämmöinen on tämä ajatus toisen kunnioittaminen ehdoitta, joka ei myöskään ole, eihän se helppo asia ole, mutta että niin kuin, jos sen toisen kuvaus siitä maailmasta on hyvin erilainen kuin minun, saattaa puhua, että kuulee saa jotain määräyksiä, tai että ihmiset seuraa, kauniissa ja rohkeissa puhutaan minusta ja niin edelleen ja niin edelleen. Kuinka hyväksyä sen toisen äänen? Ja sitten vielä kun käy niin, että kun se perhe on paikalla, niin niiden vanhempien ymmärrys siitä ongelmasta on aivan erilainen kuin sitten tämän päähenkilön ymmärrys. Ja kuinka kehittää sellaista taitoa meidän työskentelyssä, että me voidaan niin kuin kuulla kaikki nämä äänet ja hyväksyä ne asettamatta sitä kyseenalaiseksi.
joka johtaa siis siihen, että ottaa aina tosissaan, mitä toinen kertoo. Eikä pyrkiä selvittämään sen patologista luonnetta tai sisältöä. Joskus, kun mä olin vajaa 20 vuotta töissä siellä Keroputaalla ja usein saattoi tulla ihan tämmöisiä leikkimielisiä kinoja siitä, jossa joku hoitaja saattoi tulla ja sanoa, että se valehtelee, älä usko sitä. Ja mulle ei ihmiset koskaan valehdellut. En mä tiedä sitä, mutta ei mua kiinnosta. Mua kiinnostaa vain niin kuin se, että mitä se toinen sanoo ja hyväksyä sen. Kerran olin yhdessä seminaarissa, jossa oli paljon ammattilaisia ja ilmeni hyvin pian, että ei he oikein tykänneet, mitä mä sanon. Tuli paljon kysymyksiä, että mikä on sun kliininen teoria skitsofreniasta. Ja mä ahdistuin, kun mä yritin miettiä ja löytää ja keksiä, enkä mä löytänyt sellaista. Ja sitten mä hoksasin yhtäkkiä, että kun mä en koskaan keskustele skitsofrenia-potilaan kanssa. Mä keskustelen vain ihmisten kanssa. Ja mä luulen, että se on aika tärkeä ero, joka minulle niin kuin terapeutin näkökulmasta on todella merkittävä ero, koska mulle se on kiehtova se maailma. Tämä on vähän niin kuin kurjasti sanottu näin, mutta että niin kuin tavat niin kuin kohdata jonkun sellaisen maailman, jossa oikeastaan mikä hyvänsä on mahdollista. Tietysti ymmärtäen sen, että se saattaa sisältää kipua ja kärsimystä toiselle, mutta sitten myös niin kuin joitain semmoisia perusasioita, mitä niin kuin tämmöisessä normatiivisessa elämässä ei tule kohdattua. Se, miksi mua se kiehtoo, niin on se, että kun kohtaan ihmisiä, joilla on ollut psykoottisia kokemuksia, niin lähes aina puhutaan niin kuin elämän syvällisimmistä asioista. Mä kun olin töissä siellä sairaalassa, niin mä työskentelin pääasiassa ihmisten kanssa, joilla oli niin kuin 10 vuosien laitoskokemus. Ja aina kun heidän kanssa kohtasin, niin he aina puhuu niin kuin elämän perusasioista. Elämästä, kuolemasta, rakkaudesta, vihasta ja semmoista, joka tässä meidän niin kuin virkamiesten normatiivisessa elämässä niin kuin suljetaan sinne elokuvateattereihin tai joihinkin muihin, eikä niin kuin sillä lailla olla siinä tekemisissä. No sitten on kuitenkin myös tärkeää tunnistaa se, että toisen kokemuksessa voi olla jotain sellaista, joka esimerkiksi voi määritellä, että ehkäpä se sisältää psykoottista kokemusta. Koska silloin mä tiedän, että kaikki ei tule ikään kuin eksplisiittisesti sanottu. Siinä on ikään kuin sellaisia keskustelukumppaneita, joihin ei ole, niin kuin, joiden ikään kuin puheenvuorojen kuuleminen on hyvin vaikeaa ja hyvin haastavaa. Et sillä tavalla tämä on ehkä myös kommentti siihen, että kun ihmiset sanoo, että ei pidä diagnosoida ja niin poispäin. Mä hyvin ymmärrän tämän diagnosoinnin kritiikin. Mutta on kyllä hyvin tärkeää ymmärtää se, jos vaikka joku puhuu psykoottisia kokemuksia. Samoin kuin hyvin tärkeää ymmärtää, jos toinen on hyvin masentunut, hän saattaa olla itsemurhavaarassa. On hyvin tärkeää ymmärtää, että joku on lopettanut syömisen, koska siihen voi kuolla. Et sillä lailla niin kuin tämä tämmöisen, sanotaan nyt diagnoosin tekeminen ei vielä tee mitään haittaa, mutta tämä nyt ei ole näiden tämmöisten diagnoosiluokitusten puolesta puheen, mutta kuitenkin niin kuin ymmärtää se, että mikä on se ongelman luonne, mitä me ollaan tässä juuri nytten kohtaamassa. No kolmas mun semmoinen osviitta itselleni ja ehkä myös koulutuksissa on niin kun ne keskustelutilanteet, kun me kohdataan ihmisen kanssa, joilla on joku sellainen kokemusmaailma, mihin mä en saa oikein otetta enkä pysty ymmärtämään, ne voi myös luoda tilanteita, jos tulee aika äärimmäisiä juttuja. Ne voi pelottaa minua. Ihminen voi puhua kielellä, jota me ei käytetä normaalissa kommunikaatiossa, käyttää niin kuin hyvin voimakkaita seksuaalisia termejä. Tai sitten niin kuin saattaa puhua vaikka siitä, että kuulee äänen, joka käskee tappaa ja niin edelleen. Ne on hyvin haastavia tilanteita meille. Ja muutaman kerran olen huomannut, että jos me onnistutaan sellaisissa tilanteissa ikään kuin se fokus siirtämään siihen tunnekokemukseen, mikä liittyy, niin silloin me aletaankin puhua samoista kokemuksista. Tämä on varmaan täytynyt olla sulle kauhea tilanne. No niin on.
piru vie, kukaan ei mua kuuntele. Ja sitten me puhutaankin niin kuin samasta kokemuksesta. Ja vältetään se, että se ei ole enää niin kuin sitä argumentaatiota siitä, että onko se totta, että mun vaimo käy vieraissa, kun se auto on aina ajaa tuosta meidän kodin ohi tuossa ja niin pois. Ja sen tunnekokemuksen käsittely on ehkä semmoinen niin kuin väylä alkaa puhua sitten siitä, joka meitä yhdistää. Ja kun toinen puhuu siitä tunteista, kuinka haikalla se on, niin sitä munkin on helpompi ymmärtää ja jakaa ja jatkaa sen käsittelyä. Useinhan siihen tunteeseen liittyy, Bertrand Caron puhui sitä kuoleman kauhusta, en mä nyt tiedä, joskus sellaista, mutta hyvin säännöllisesti turvattomuutta ja pelkoa ja semmoista. Ja semmoisessahan me aina voidaan auttaa. Mä voin aina niin kuin ikään kuin tarjota toiselle apua siihen, että mä en ainakaan lisää turvattomuutta tai epävarmuutta tai pelkoa tai jotain muuta. No se 4. osviitta on sitten niin kuin tämä läsnäolon merkitys nyt ihan konkreettisesti. Siis sillä tavalla. Esimerkiksi kun mä kerroin tämän esimerkin tästä naisesta, joka 17 vuotta sitten oli asunut yhdessä ja kun hän alkoi puhua siitä ja tuli levottomaksi siitä kokemuksesta. Mun ajatus on se, että nämä psykoottiset kokemukset, psykoottinen käyttäytyminen liittyy johonkin sellaiseen kokemukseen elämässä, joka on eräällä tavalla kaikkein tärkein. Mutta sille ei ole sanoja. Sille ei ole muita sanoja kuin se, että muodostaa tämmöinen psykoottinen kokemus, niin kuin hänelle ei ollut muita sanoja. Mutta silloin kun puhutaan, silloin kun joku vastaa vaikkapa psykoottisella kokemuksella, niin voi olla, että juuri silloin ollaan tekemisissä jonkun kaikkein perustavamman laatuisen kokemuksen kanssa. Ja sitä mä nyt niin kuin tarkoitan tällä kommentilla. Sitten on tullut niin tärkeä, mä oon tehnyt tutkimustakin ja julkaissut tutkimuksiakin siitä, jossa mä voin näyttää pikku otteen siitä kohta. Niin tärkeää, että jos me ollaan jossakin keskustelussa ja joku alkaa puhua tavalla, joka mä ajattelen, että on psykoottinen, mä lopetan kaiken muun. Ja kiinnitän kaiken huomion siihen. Hetkinen, mitä sanoit? Sanoitko, että sä voit kontrolloida naapurin ajatuksia, niin kuin kerran yksi nuori kaveri teki. Autatko mua ymmärtää vähän enemmän siitä? Sillä ajatuksella, että saattaa olla, että tämä on joku se keskeinen tunnekokemus, johon se liittyy. No ehkä meillä nyt on aikaa, jos on. Mä ajattelin välittää pari tämmöistä tutkimuksista tullutta keskustelun pätkää. Tämä ensimmäinen pätkä on siis sellainen, noin raflekkaasti sanottu, että kun keskustelu saa aikaan psykoottisen reaktion. Tässä on kysymys tämmöisestä kaverista, joka on tämä V, joka tuli niin kuin mielenterveystoimiston yhtenä aamuna. Mä itse asiassa olen mukana tässä keskustelussa. Mä satuin olleen siellä vierailulla ja yksi sairaanhoitaja kysyi, että tulisinko mukaan ja meidän ylilääkärikin oli siinä ja me oltiin siinä paikalla. Ja ne on aivan ensimmäisiä sanoja siitä keskustelusta. Ja T1 viittaa tähän sairaanhoitajaan, joka kysyy, että mistä meidän pitäisi aloittaa. Ja hän vastaa, en muista oikeastaan mitään koko elämästäni. Onko se ollut pitkään näin, että et muista oikein mitään elämästäsi? Ihan pikku sivukommentti, kun käydään tämmöistä dialogista keskustelua. Mä usein yritän toistaa, mitä ihmiset sanoo sanasta sanaan. Niin kuin ottaa ihan konkreettisesti niitä sanoja, mitä ihmiset, niin kuin tässäkin tapauksessa tämä sairaanhoitaja teki. No en tiedä, onko se ollut näin 2 kuukautta. Muistan, olenko ollut yhteydessä johonkin, mutta sitten kun lähden kämpiltä, niin en edes tiedä, olinko siellä ja yhtäkkiä vain ilmestyin johonkin ja on täällä. Kenen kanssa asut? Olen asunut yksin, mutta nyt olen mennyt vanhempieni luo. Ja kuinka kauan olet asunut yksin? 3-4 vuotta. 3 vuotta. Kenen idea oli, että tulit tänne? No äidin. Ja mistä äiti oli huolissa? En tiedä. Olenko puhunut hänen kanssaan? En oikein muista mitään. Minulla on tunne, että olen jopa lyönyt jotakuta, mutta en edes muista. Onko joku sanonut sinulle niin? Ei, mutta olen vainoharhainen ja menetin muistini. Luulet, että jotain on tapahtunut.
ehkä 5 minuuttia siinä keskustelussa. Ja hän antaa hyvin niin kuin tämmöisen informatiivisen kuvauksen, mitä hän on. Ja hyvin helposti voi alkaa miettiä, että ehkäpä hänellä on ollut psykoottisia kokemuksia. Mutta hän ei ole psykoottinen. Hän kertoo siitä, olen paranoininen ja olen ehkä lyönytkin jotain ja niin edelleen. Mutta sitten niin kuin 1-2 tilanne muuttuu. Entä isäs? Onko hän huolissaan jostakin erityisestä asiasta? En tiedä, mutta eilen illalla, kun katsoimme televisiota, hän meni nukkumaan ja oli lähtenyt aamulla töihin, kun heräsi. Ja mikä oli tilanne, kun palasit kotiin? No, pelkäsin muita, riitelin tällaisten tyyppien kanssa, pelkään heitä ja näin, että heillä on avaimet mun kämpille ja he tulivat sisään ja raiskasivat minut ja tekivät kaikkea tätä. Toukokuussa asuin siellä, katsos joku, jolla oli avainasuntoon, oliko hän kiristänyt tai jotain ja niin edelleen. Jatkaa tällaista tarinaa. Nyt hän ei enää puhu sitä, mutta nyt hän on siinä psykoottisessa maailmassa. Ja kun nyt sitten tiedetään tämän perheen tarinaa, niin oletan, että se liittyy tähän kysymykseen isästä. Koska siinä perheessä isään liittyy paljon sellaisia kokemuksia, joita ei puhuttu ääneen. Isällä oli paha alkoholiongelma, josta ei saanut puhua. Hän muun muassa tämän hoitoprosessin aikana yritti kerran itsemurhaa ja niin edelleen. Ja nyt kun isä tuli puheeksi siinä kysymyksessä, niin silloin hänen kokemusmaailmansa muuttui. Ja vaikka tuon otsikko nyt oli noin raflaava, niin eihän me tämmöistä voida välttää, mutta ehkäpä juuri sen sanomiseksi, että kuinka tärkeää on sitten olla ikään kuin herkkä sille, että mihinkä teemoihin se saattaa liittyä, että tulee tulee niin kuin tällaista käyttäytymistä. Ja toinenkin niin kuin tämmöinen esimerkki, tätä mä nyt olen kertonut vaikka kuinka monta kertaa, ehkä tekin olette monet kuulleet, mutta niin kuin vielä ikään kuin perustaa sitä läsnäolon tärkeyttä. Jos ajatellaan, että kun me ollaan näissä tämmöisissä keskusteluissa, niin mehän ollaan ikään kuin 2 keskustelussa. Me ollaan siinä keskustelussa, joka tapahtuu tässä ja nyt, ja sitten niissä, mitä ihmiset kertoo, mitä elämässä on tapahtunut. Ja tämmöisen dialogisen auttamisen kannalta se minun preferenssini on vastata aina siihen, mitä tapahtuu tässä ja nyt. Tai ei nyt voi sanoa aina, mutta se on semmoinen niin kuin preferenssi. Ja sitten toissijaisena on se, mitä ihmiset kertoo, mitä on tapahtunut. Toissijaisena ei sillä tavalla, etteikö se ole tärkeä, mutta se, mitä tapahtuu kertoessa ja vastatessa, tulee tärkeämmäksi. Ja tässä oli kysymys kaverista, jonka on nyt sitten vaikka Pekka, jossa kriisiryhmä oli käynyt kotikäynnillä ja he olivat tavanneet Pekan ja äidin ja hänen siskonsa ja huomanneet, että sekä äidillä että Pekalla oli vaikea alkoholiongelma ja Pekalla oli tämmöisiä psykoottisia kokemuksia. He kuitenkin teki päätöksen, että Pekan ei tarvitse tulla sairaalaan, vaan he tulee seuraavana maanantaina käymään. No sitten seuraavana maanantaina siellä Keroputaan sairaalassa oli sellainen käytäntö, että se kriisipoliklinikka on siinä sairaalan yhteydessä ja joka aamu ja varsinkin viikonlopun jälkeen nämä kriisityöntekijät saa aina raportin, mitä on tapahtunut ja sitten siinä ilmeni, että Pekka oli tullut sairaalaan. Ja se oli tapahtunut tämmöisen väkivaltatilanteen jälkeen. Ja tämä keskustelu menee näin. Mä luulen, että se tapahtui 2 viimeisen viikon aikana, ei sitä ennen. Oliko se vain uhkaa vai pahempaakin, kysyi T2, joka on itse asiassa osaston ylilääkäri. Lyömistä. Mä luulen, että Pekka on lyönyt äitiä. Olitko Pekka humalassa vai oliko krapula? Ei, mä olin selvinpäin. Sä olit selvinpäin. Mä ymmärsin, että Pekka on yrittänyt kysyä jotain äidiltä. Ja sitten Pekka antaa vähän niin kuin modifioitu versio, tämmöisen hyvin hämmentävän kuvauksen. No se oli viime viikonloppuna, kun poliisi tuli meille. Se oli siinä päissään, jos puhuu äidistä. Kun se ei sanonut mitään ja alkoi laittaa kahvia, vaikka oli keskellä yötä. Ja mä menin ulos ja tulin keittiöön. Se pyörähti ympäri ja sanoi, ettei siitä saa puhua. Ja silloin mä vaan läimäsin sitä. Se juoksi ulos käytävään ja alkoi huutaa. Ja mä sanoin, ettei ole mitään tarvetta huutaa, että miksi se ei voi kertoa. Ja sitten mä aloin rauhoittua. Ja silloin tuli se tunne ja silloin poliisi tuli. Mutta jotenkin tuntuu, että sitä ei tietenkään ole sallittua lyödä ketään, mutta niitä on sellaisia tilanteita, että. Ja tässä
on nyt sitten niin kuin nämä kaksi puolta. Pekka kertoo siitä, mitä tapahtui viikonloppuna kotona. Järkyttävä tilanne, on lyönyt äitiään joka on johtanut siihen, että poliisi on tullut. Ja sitten sen puheenvuoronsa lopuksi hän alkaa pohtia sitä, että eihän sitä tietenkään ole niin kuin sallittu. Että hän ikään kuin tulee siitä tarinasta, mitä oli siellä tähän hetkeen näin puhumaan. Ja tämä työntekijöiden vastaus silloin, kun sä menit terveyskeskukseen, niin kun se on vähän sillä tavalla onneton, että he ovat siinä tarinassa, mitä Pekka kertoo siitä, ja he eivät vastaa siihen, kun Pekka alkaa ikään kuin hienosti sanottuna reflektoida tätä omaa käyttäytymistä. Joo, se tapahtui just ennen sitä. Sitten tämä jatkuu vielä. Miksi se äiti ei sanonut, että poliisi tuli? Mitä? Miksi se äiti ei sanonut, että poliisi oli ollut teillä eilisenä yönä? Ei se eilisenä yönä ollut, se oli viime viikonloppuna. Mä ajattelin koko ajan niitä outoja juttuja ja mä tiesin, ettei ne ole totta. Mutta kun niitä ajattelee vähän aikaa, niin tulee tunne, että sellaista on voinut oikeasti tapahtua. Se on aivan liian, sä vain ajattelet tollaisia outoja asioita. Tässä hän alkaa itse asiassa puhua näistä psykoottisista kokemusta, oudoista ajatuksista, josta kun niitä tiedät, ettei ne ole totta, mutta kun ajattelee vähän enemmän, niin alkaa tuntua niin todenmukaiselta. Ja sitten se työryhmä vastaa, ja tämä kaikki alkoi viime viikonloppuna tämä tilanne. He eivät vastaa niin kuin siihen, mitä hän alkaa pohtia näistä oudoista ajatuksista. Mä viittasin tähän Ian Falloon, oli se niin kuin skotlantilainen psykiatri, joka puhuu siitä. Hän myös kehitti semmoisen oman tämmöisen kriisihoitojärjestelmänsä. Ja hän puhui siitä, että se on niin tärkeää, että me tavataan välittömästi ja että me välittömästi niin kuin aletaan puhua niistä kokemuksista yhdessä perheen kanssa, koska se ikkuna on avoinna siihen psykoottiseen maailmaan. Ja tässä nyt voi nähdä, että Pekka oli avannut sen ikkunan siihen psykoottiseen maailmaan. Mutta kun työntekijät eivät siihen vastanneet, niin se traaginen puoli oli se, että koskaan tämän jälkeen Pekka ei halunnut puhua siitä. Että me tehdään niin kuin aikamoisia valintoja sitten näillä asioilla. Tässähän ei tapahtunut mitään niin sanottua virhettä. On hyvin ymmärrettävää, että työntekijät on hyvin huolissaan, miten äiti selviää, mitä kotona on tapahtunut, kun siellä on väkivaltaa. Mutta sitten samaan aikaan niin kuin menetetään se mahdollisuus, että voitaisiin ikään kuin tulla osaksi sen Pekan itsereflektiota ja sitä, että miten olisi voinut toisin tehdä ja avata sitä. Mä luulen, että tämä on tietysti hyvin hienovaraista mutta että kun ihmiset sanoo, kun ne soittavat ja ottavat yhteyttä, kukaan ei kuuntele, niin mä luulen, että tämmöiset kokemukset ja tämänkaltaiset vastaukset sitten avaavat tietä siihen, että miten ihmiset alkavat kroonistua omiin ongelmiinsa, kun me ei onnistuttu olemaan läsnä sillä hetkellä, kun se oli mahdollista. Luulisin, että 9 tapauksessa 10 meillä on aina mahdollisuus korjata. Huomasin, että eilen en ollut oikein hereillä, kun puhuit tästä. Voitaisiinko me palata siitä? Mutta sitten voi olla, että 1 tapauksessa 10 se on juuri se yksi mahdollisuus. Ja jos me ei niin kuin ikään kuin olla paikalla. Tähän varmaan liittyy se, että kuinka tärkeää sitten on niin kuin toimia työryhmänä. Että siinä on useampi työntekijä paikalla kriisitilanteissa. Kun työntekijät sitten voi kuulla eri asioita, jotka kummatkin ovat tärkeitä. Voisihan se olla, että yksi kuulisi sen, kun Pekka kertoo siitä, mitä tapahtui kotona, ja toinen voisi sitten niin kuin alkaa kiinnittää huomiota, mitä hän alkaa tehdä näin. Lopuksi varmaan jotakin näistä avoimen dialogin ajatuksista tai mitenkä ne nyt tulee sitten tärkeiksi tässä yhteydessä, niin jos ajattelee sitä, että millä tavalla sitten voitaisiin järjestää meidän semmoinen auttamiskulttuuri niin, että ihmiset tulisivat kuulluksi ja että se alkaisi ikään kuin luonnostaan mobilisoida heidän omia voimavarojaan elämästä selviytymiseen yhdessä heidän läheistensä, perheiden ja muiden kanssa, niin siihen kai tämä ajatus, mitä käsitten sai avoimen dialogin nimen, niin on yksi
vastaus, joka sisältää siis sen, että siinä on ne kummatkin puolet. Se, että kuinka järjestää se auttamisjärjestelmä ja kuinka olla sitten ihmisten kanssa, kuinka olla siinä dialogissa. Keskeistä on se, että tämä liittyy siihen, että kun siellä Keroputaan sairaalassa Torniossa se voisi sanoa, että semmoinen suuri muutos tapahtui 1984, kun me alettiin järjestää näitä hoitokokouksia. Sehän on tämä Yrjö Alasen työryhmän luoma tämmöinen suomalainen innovaatio. Siis sen sijaan, että työntekijät ovat vain keskenään ja suunnittelevat hoidon, asiakkaat, ne keiden elämä se koskee, ovat mukana niissä keskusteluissa. Ja siihen kutsutaan aina perhettä mukaan, varsinkin jos ollaan perhettä koskevia päätöksiä tekemässä. Kun me alettiin tehdä sitä, niin tuli paljon hyviä kokemuksia. Se oli hyvin niin kuin mullistava kokemus. Voisi sanoa niin, että se oli mun elämässä se vallankumous. Se tapahtui 27. elokuuta vuonna 1984. Useimmat vallankumoukset niin kuin ne johonkin häipyy, mutta tämä nyt ei sitten onneksi ole häipynyt. Mä muistan sen päivän yhdestä erityistä syystä, mitä mä nyt en tässä sanon, mutta joka tapauksessa se oli todella mullistava kokemus. Yhtäkkiä olla avoimesti, ajatus se, että kaikki puhutaan avoimesti, niin että ne ihmiset, kenen elämään se liittyy, niin ovat mukana siinä keskustelussa. Ja kaikki voitiin puhua. Ei oikeastaan tullut sellaisia asioita, että näistä ei voi. Silloin mulla oli tämmöinen psykodynaaminen orientaatio ja olin hyvin huolissani, että kuinka me voidaan tehdä kaikki nämä psykodynaamiset spekulaatiot, jotka olivat niin kiehtovia. Ja sitten yksi niistä opettajista, joka oli psykiatri Virdo Räkköläinen, sanoi, että älä huolehdi, kyllä niitä voidaan käydä siellä avoimesti kanssa. Ja niin voidaankin. Se kieli muuttuu, siitä häipyy nämä tämmöiset negatiiviset patologiset termit ja attribuutit ja aletaan puhua kunnioittavasti ihmisten kanssa, koska muutenhan ei voi puhua niin kuin tämmöisessä avoimella tavalla. Ja sitä jatkuu ja me alettiin tehdä tutkimusta, jotta me ymmärrettiin sitä. Ensimmäisessä tutkimuksessa, jossa tuli myös väitöskirja, tutkittiin, että mitä tapahtuu tämmöisessä ensimmäisessä kohtaamisessa sairaalan ja sairaalaan lähetteen, jolla on lähete sairaalaan välillä. Ja opittiin muun muassa 40% niistä lähetteistä voidaan purkaa. Erityisesti ensimmäistä kertaa olevissa lähes kaikki voi palata kotiin ja sitten alettiin työskennellä kotona. Joka oli osana sitä, että muutettiin se järjestelmä, että sairaalapaikat, niin kuin melkeinpä nämä akuuttipaikat niin kuin tuli hyvin minimiin ja sitten organisoitiin näitä liikkuvia kriisiryhmiä, jotka hoiti vaikeita ongelmia kotona. Ja kun tämä oli jatkunut noin 5 vuotta, niin sitten professori Jukka Aaltonen kehitti tämmöisen projektin, missä me analysoitiin, että miten tämä ilmenee sairaskertomuksessa. Mä olin siinä tutkijana 2000 sairaskertomusta ja 10 vuoden aikana hoitoon tulleita ja sitten vertailtiin, että miten niin kuin nämä, jotka ovat tulleet jolla on hoidon tarve niin kuin tässä uudessa kotiin tulevassa hoidossa eroaa siitä, milloin vielä tultiin sairaalaan. Ja siinä kiteytyi tämmöiset niin kuin optimaalisen kohtaamisen periaatteet. Siis näytti siltä, että semmoinen optimaalinen apu tulee silloin, kun se apu tarjotaan välittömästi. Todellakin ensimmäisen päivän kuluessa siitä kun otetaan yhteyttä. Yhteydenotto on aina kriisi, joka avaa kaikki. Sehän on vähän paradoksaalinen tilanne, kun ihmiset ovat umpikujassa ja ne taistelee ehkä viikkoja sen kanssa. Kyllä se meidän Maija varmaan, kun se nyt saa nukuttua pari yötä, niin se siitä rauhoittuu. Mutta ei, pikkuhiljaa menee niin hankalaksi, että sitten viimein otetaan yhteyttä. Se on paradoksaalinen sillä tavalla, että silloin kaikki avautuu. Ja että se kaikki on auki, niin se voi olla, se on se 2-3 päivää. Ja silloin pitäisi tehdä kaikki mahdollinen, että meidän järjestelmä olisi sellainen, joka tekisi sen mahdolliseksi. Toinen optimaalisen kohtaamisen ajatus on, että siinä olisi aina tämmöinen niin kuin perhekeskeinen näkökulma, että siihen aina perhe tulisi mukaan. Mutta usein perheen lisäksi on myös muita tärkeitä ihmisiä, koulukavereita nuorilla ja työkavereita, naapureita, ystäviä ja muita tämmöisiä voimavaroja.
mikä näytti tärkeältä, niin on se, että oppia tämmöinen ei-muodollinen tapa kutsua siitä, kuka tietää tästä ongelmasta, kuka hän voisi olla avuksi ja kuka hän voisi tulla mukaan, kun on. Niin se ei ole tämmöinen niin kuin ikään kuin muodollinen juttu, että saammeko kutsua tätä ja tätä, vaan se tulee osaksi tämmöistä luontevaa ajatusta siitä, että me aina tarvitaan apua toisilta. Kolmas on joustavuuden ja liikkuvuuden ajatus, joka liittyy siihen, että aina pitäisi käyttää niitä hoitomenetelmiä, jotka parhaiten sopivat ihmisille. Vaikkapa lääkityksen suhteen niin löytää semmoinen niin kuin yksilökohtainen apu. Kuka tarvitsee lääkitystä, millä annoksella, kuinka pitkään. Toinen ei tarvitse lääkitystä, joskus täytyy tulla sairaalaan, mutta myös jotkut voi hyötyä yksilöterapiasta. Toinen niin kuin tuosta toimintaterapeutin avusta ja niin edelleen ja niin. Tämä hoitoajatus ei ole ikään kuin sulkenut pois yhtään hoitomenetelmää. Kaikki on siellä käytössä. Tämä on vain tapa niin kuin integroida niiden käyttö. Sitten seuraavana on tämä vastuunoton turvaaminen ja saavutettavuus. Eli että se hoitojärjestelmä on sellainen, joka vastaa aina. Ja se on niin kuin tavoitettavissa. Norjassa, missä Tom Andersen aikoina toimi, siellä on tämmöinen akuutti työryhmä, joka on toiminut hyvin samanlaisten ajatusten mukaisesti. Ja niillä on siinä rakennuksen oven päällä sellainen teksti, lyhakometreetti, olet tullut oikeaan paikkaan. Niin kuin se on ehkä hyvä ajatus tässä. Ja niin kuin mikä se meidän prosessi oli, niin opeteltiin tämä, että ihmiselle ei saa koskaan sanoa ei. Tämä ei kuulu meille, olkaa hyvä ja ottakaa yhteyttä A-klinikkaan tai johonkin muuhun. Vaan että se vastaus tulisi olla sitten se, että no kun kerrot, mitä sun pojalle on tapahtunut, niin mulle tulee mieleen, että olisikohan siinä Matin käyttäytymisessä jotain tekemistä myös liiallisen juomisen kanssa. Sopisiko sulle, että jos me tullaan teille, niin me kutsutaan joku A-klinikalta mukaan. Ja tällä tavalla niin kun turvataan tämä psykologinen jatkuvuus näiden eri niin kuin palvelujärjestelmien välillä. Ja ne hoitavat työryhmät on sitten tämmöisiä tapauskohtaisia työryhmiä, jotka voi todella, siellä voi olla A-klinikan työntekijä ja vaikka nuorisopsykiatriasta ja ketä milloinkin sitten tarvitsee. Ja sitten ne viimeiset asiat liittyvät tähän, että tällä kaikella tavoitteena on luoda semmoista riittävää turvallisuuden tunnetta, että voi sietää sen epävarmuuden, että ei ole valmiita vastauksia. Että me voidaan ikään kuin yhdessä alkaa, niin kuin joku sanoo, elää niihin vastauksiin. Tärkeintä on luoda sellainen foorumi, missä me ollaan yhdessä ja missä me jaetaan niitä kokemuksia ja niitä asioita, mitä elämässä on tapahtunut. Ja siihen me tarvitaan sitten sitä, että ne keskustelut ovat ennen kaikkea sellaisia, jotka pyrkii dialogin synnyttämiseen. Siis siihen, että jaetaan se, mitä elämässä on tapahtunut. Ei sen perheen muuttamiseen tai niin kuin niiden oireiden poistamiseen. Ja se on hyvin konkreettista. No, sitä mitä mä nyt en sitten tässä yhteydessä en enää paljon jatka, että mun ymmärrys siitä dialogisuudesta on vuosien varrella muuttunut. Ja nyt lyhyesti sanottuna se on muuttunut sillä tavalla, että jos ajattelee niitä 90-luvun aluvuosia, niin mun ymmärrys silloin tästä dialogisuudesta oli sitä, että se keskustelu näissä hoitoneuvotteluissa on sellaista, jossa kaikkien äänten pitää tulla kuulluiksi. Ja se keskittyy paljon niihin tarinoihin, mitä ihmiset kertovat. Ja mitä me sitten niin kuin kerromme, mitä työntekijät sitten myös kertoo toisilleen. Siinähän on yksi ajatus se, että työntekijät koko ajan myös jakaa keskenään niitä ajatuksia ja tuntemuksia, mitä meille tulee. Ja nyt se mun ajatus on muuttunut siihen, että jos nyt sanoisi näin, että se oli silloin hyvin niin kuin tämmöinen narratiivinen tai dialoginen ajatus, niin nyt nykyään mä ajattelen enemmän, että se on tämmöinen tapa jakaa tämmöisiä hyvin ruumiillisia tunnekokemuksia. Ja myös sillä tavalla, että ne keskustelut, mihin mä itse osallistun ja mikä paljon meidän koulutuksissakin ilmenee, niin ne ovat hyvin, hyvin tunnevaltaisia. Niissä jaetaan paljon. Voi olla, että niissä tulee paljon niin kuin kipua ja tuskaa jaetuksi
se aika hämmentävä puoli, joka sitten johti siihen, että meillä oli tämmöinen tutkimusprojektikin, missä me katsottiin, että mitä tapahtuu meidän ruumiissamme, kun me ollaan dialogissa, siis asiakkaiden ja terapeuttien. Sen oli tämmöinen tutkimushankkeen nimi oli relationaalinen mieli, kuinka ihmisen mieli rakentuu tämmöisessä ruumiillisessa kokemuksessa suhteissa. Siinä tutkimuksessa mitattiin ihan sekä terapeuttien että asiakkaiden autonomisen hermoston reaktioita, mutta se nyt on vain tämmöinen yksityiskohta, mutta se ajatus siitä, että tämä niin kuin sen kokemuksen jakaminen näyttää olevan hyvin parantava kokemus, joka nyt, jos palaa tuohon kirjan otsikkoon, miksi dialogi parantaa, niin yksinkertaistettuna se on ehkä sitä, että jos meillä on mahdollisuus jakaa se tunnekokemus, ehkä tämä on vähän tämmöinen kalpea ilmaisu, se niin kuin pakahduttava tuska ja kaikki, mikä meillä ruumiissa on, kun tulee vaikea kriisi perheelle, josta pelkää, että jos sanon yhden sanan, niin se tekee asiat paljon pahemmaksi ja niin poispäin. Että jos tulee mahdolliseksi niin kuin sen jakaminen, niin se on hyvin parantava kokemus. Ja vielä niin kun on paljon kokemuksia siitä, että ja tietysti meillä onkin niin kuin sellainen ajatus, että miehillä on vähän vähemmän sanoja kuin naisilla, mutta mun kokemus siitä, mitä sanotaan, että suomalainen mies ei puhu tunteistaan, niin se on ihan hölynpölyä. Suomalainen mies on niin kuin äärimmäisen tunteikas. On vähemmän tarinoita, millä mä voin kertoa, että nyt olen ahdistunut siksi, koska minun lapsuudessani äitini kanssa oli tällainen ja tällainen konflikti. Mutta ne tunteet ovat siinä paikalla. Ja jos meillä on ikään kuin semmoista sietämystä ja sietokykyä sen jakamiseen, niin paljon semmoisia yllättäviä positiivisia asioita tapahtuu. Ehkä ei nyt vain psykoottisissa kriiseissä, mutta hyvin monta kertaa näkee sen niin tämmöisiin psykoottisiin kriiseihin liittyväksi. Ja tällä lailla se mun ajatus siitä psykoottisesta, niin kuin tämmöistä dialogisesta käytännöstä on liittynyt. Tuossa on ne listattu ne 7 kohtaa, mitä mä tuossa kirjassa käsittelen. Tuo viimeinen dia, minkä mä nyt aina haluan tupata joka paikkaan, kun olen jotain esittämässä, liittyy siihen, että jos me ajatellaan sitä, että mikä siinä on tärkeintä, että se huomio ei enää niin kiinnity siihen, että minkälaisia interventioita ja menetelmiä, metodeja meillä on ihmisten auttamiseen, vaan tähän tulee mukaan enemmän tämmöiset elämän perusarvot. Ja tietenkään elämässä ei ole perustavampaa arvoa kuin rakkaus. David Peterson on kirjallisuuden tutkija, joka kerran vai kirjoitti tuommoisen lauseen, josta mä tykkään kovasti. Että rakkaus on elämän voima, sen sielu, se idea. Ei ole olemassa dialogista suhdetta ilman rakkautta, kuin ei ole myöskään ei ole olemassa rakkautta eristyksissä, ja rakkaus on dialogista. Eli että niin kuin tämmöisten perusarvojen kanssa toimiminen ja niiden mukaan ottaminen työhön niin auttaa paljon niiden voimavaroiden mobilisointiin, mitä ihmiset tarvitsevat. Kiitos. Voisi olla hyvä aika, jos on kommentteja tai kysymyksiä. Mä voin tätä mikrofonia koittaa kuljettaa, se ei ihan ehkä sinne perälle asti tuu, mutta toistetaan se.
No en varmaan voi, niin kuin pitäisi tietysti tietää paljon enemmän, että voi mitään neuvoa antaa muuta kuin se, että kuulostaa, että jatkat tuota. Eli niin kuin olla aktiivinen, kysyvä ja kuulosti hirveän mukavalta, että teidän kokemukset ovat positiivisia. Mutta että niin kuin vanhempana ja läheisenä, niin todella kysyä ja olla mukana ja kiinnostunut ja niin edelleen. Että tässä suhteessa, no teidän ei tarvitse olla, mutta usein miettiä, että niin kuin tämmöinen olla hankala asiakas on parempi kuin olla hyvä asiakas, eli olla hiljaa ja tyytyväinen vain sen sijaan. Mutta niin kuin, tämä nyt ei ole mikään neuvo sinulle, koska kuulostaa, että teillä on hyvä suhde hoitajien ja hoitojärjestelmään, mikä on hirveän hyvä. Mutta se aktiivisuus ja niin kuin keskustelu ja sellainen. Kun sä keskustelet työntekijöiden kanssa, onko sun poikas siinä mukana kuulemassa tai... Joo, hyvä. Varmaan siinäkin alkaa kysyä, että mikä on suunnitelma sen lääkityksen lopettamiseksi. Kun mä näytin tuossa alussa niitä tuloksia niistä hoidoista, ja siellähän sitä lääkitystä oli käytetty hyvin vähän, ja myös sitten sen jälkeen, kun se ikään kuin aktiivinen 2 vuoden hoitojakso oli ollut, niin kyllä mun käsitys on se, että jos haluaa saada, tämä nyt on enemmän niin kuin työntekijöille tämmöinen vinkki tai psykiatreille, että jos haluaa saada jotain tällaisia tuloksia, niin pitää olla valmis lopettamaan lääkitys, pitää olla valmis niin kuin alkaa niihin hoitoihin ilman aloittamatta sitä, mutta jos on aloitettu, niin pitäisi aina alkaa miettiä heti sitä, että miten se lopetetaan, milloin ja millä lailla. Loistavasta esityksestä. Mullakin oli täällä 3 kysymystä, mutta mä kysyn tämän ensimmäisen, että kun mainitsit niistä vallankäytöstä siellä esimerkiksi käypähoitosuosituksia kirjoittaessa, niin kiinnostaisi, että miten sä hahmotat ne vallankäytön taustasyyt siihen, että Keroputamallia ei esimerkiksi käypähoitosuosituksissa suositella. Ehkä olin ymmärtävinäni, että siihen liittyy tätä neuroparadigmaa, johon lääketiede on vastannut valtavilla ulostuloilla, mutta mitä nämä sun mielestä on ne tekijät ja miten niihin voisi parhaiten sun mielestä vaikuttaa? No sitä oikeastaan vain arvailee. Yksi niin kuin se mun ajatus on juuri tästä ihmiskuvan erilaisuudesta, että kun on siinä oirekeskeisessä ja patologiakeskeisessä maailmassa, niin ei yksinkertaisesti voi nähdä sitä muuta juttua. Mutta jos sitten ajattelee niin kuin tätä toista, niin se viitataan niin kuin tähän tämmöiseen tieteelliseen näyttöön, niin siinä 90-luvun alussa tapahtui tämmöinen vallankaappaus. Se vallankaappaus tässä tiedeparadigmassa oli se, että yhtäkkiä niin kuin alettiin puhua, että ainoa validi tämmöinen tutkimustieto tulee tämmöisistä satunnaistetusta kontrolloidusta kokeista, joka siis tarkoittaa sitä, että on yksi menetelmä, jota verrataan johonkin toiseen, jossa ei ole menetelmä, mutta toinen menetelmä, ja kaikki muut tekijät on kontrolloitu. Eli että kaikki saa niin kuin saman annoksen terapia, saman annoksen tuota, ja sitten mitataan niitä tuloksia. Ja kun me ollaan tämmöisen ilmiön kuin psykoottisten ongelmien kanssa tekemisissä, niin tämä on aivan mahdoton ajatus. En mä usko, että kukaan kuvittelee, että yhdellä menetelmällä voi vaikka auttaa ihmistä, vaan että pitää olla semmoinen kokonaisvaltainen käsitys. Ja tämä tämmöinen tutkimuksellinen vallankaappaus niin kuin dominoi, ne sulkee pois kaiken muun tutkimustiedon, ja sitten ne, jotka tämän vallankaappauksen teki, niin ne ikään kuin voi nyt sitten sanoa, että tämän tutkimustiedon perusteella niin kuin on tämä. Että siinä on niin kuin 2 puolta. On se, että se näyttö on heikko, ja sitten toinen, että tämä tutkimusote on väärä. Siis sillä tavalla tämmöisiä satunnaistettuja kokeita tarvitaan ilman muuta, mutta niin kuin, että ei pitäisi olla tämmöisiä. Pitäisi olla tämmöisiä, niin kuin, mitä me on tehty paljon, tämmöisiä naturalistisia kokeita, missä tutkimus tapahtuu siinä elämässä. Kiitos.
Selvä. Mä kertaan tämän tuonne nettiin tämän kysymyksen, jos ymmärsin oikein, oli siis se, että kun sanoin siitä, että pitää ottaa tosissaan, mitä toinen puhuu, ja sä kysyit sitä, että onko siinä sellainen vaara, että se sitten vahvistaa sitä psykoottista kokemusta, niin mulla ei ole ollut sellaista kokemusta, että se vahvistaa, vaan päinvastoin, että niin kuin niistä asioista puhuminen sitten ihan yllättäen niin kuin saattaa tuoda siihen semmoisen realistisen otteen. Vaikka yhdessä keskustelussa oli yksi kaveri, joka oli ollut pitkään, niin kuin siis todella pitkään, 30 vuotta sairaalassa, ja heidän perheensä kanssa alettiin käydä keskusteluja. Sitten hänen siskonsa sitä ehdotti. Ja hän asui nyt äitinsä kanssa ja asiat oli mennyt vähän paremmin, mutta hän koko ajan puhui siitä, että Jumalan ääni käskee tätä. Ja mäkään en oikein tiennyt, mutta sitten yhdessä keskustelussa vaan alettiin puhua, sanoit monta kertaa Jumalan ääni, että autatko vähän ymmärtää, mitä se on. Ja sitten hän antaa niin kuin hyvin tämmöisen konkreettisen selityksen, ei ollenkaan psykoottista selitystä. No Jumalan ääni sillä tavalla, kun mä kerran muistan, mitä se pappi sanoi siitä ja siitä. Ja se olikin yhtäkkiä semmoinen yhteinen kokemus, joka heillä oli äidin kanssa ollut. Eli että niin kuin puhumalla näistä asioista niin kuin aivan yllättäen saattaa sitten avautua semmoinen mahdollisuus, että ne alkaakin saada yhteyksiä elämän asioihin ja niin edelleen. Mä tietysti tunnen tämän, ei saa mennä mukaan harhoihin tai jotain tämmöistä slogania, ja mä en ole koskaan ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Mitähän se oikein niin kuin sitten oikeasti tarkoittaa. Joo. Joo, en tunne tuota kirjaa, mitä kerroit, mutta kyllä mulla on se kokemus noin yleensä, että usein siihen psykoottiseen kokemukseen liittyy hyvin monenlaisia ulottuvuuksia. Ja että voi olla, että sitä myötä tulee käyttöön sellaisia asioita, mitä koskaan aikaisemmin ei ole tullut käyttöön. Ja sitä myös ihmiset sitten sanovat ja kertovat. Ja sitten se, mikä mua erityisesti aina kiinnostaa, se, että se myös tuo niin kuin uusia elementtejä niihin ihmissuhteisiin, missä ihmiset elää. Myös sitten sillä tavalla, että jotkut niin kuin pystyy vaikkapa katkaisemaan jonkun ihmissuhteen, jonka he ymmärtää, että tämä on tarpeellista. Ei koskaan voi niin kuin, ikään kuin tietää, mitä kaikkia mahdollisuuksia ja mitä kaikkia asioita siihen liittyy. Mä nostan tässä välillä täältä chatista muutaman kysymyksen. Täällä on nyt, täällä on oikeastaan aika monta. Liittyy nyt vähän siihen, että mitä pitäisi tehdä täällä Etelä-Suomessa, että saataisiin enemmän avoimen dialogin mallin mukaista hoitoa käyttöön. Ja sitten semmoinen niin tärkeä kysymys, mikä ehkä tässä nyt tulee esiin, että mitä sitten, kun on ne ensimmäiset kriittiset 3 päivää on mennyt ne 3 vuotta, on mennyt 2 vuosikymmentä, niin mitä sitten niin kuin on tehty? No jos aloittaisiin tuosta viimeisestä, todellakin mä tein töitä semmoisessa yksiköissä, joissa oli ihmisiä, joilla oli hyvin pitkä historia, ja me käytiin läpi sellainen prosessi, että me otettiin yhteyttä kaikkien niiden perheisiin. Se oli ennen vanhaa oli tämmöinen P-mielisairaala ja sitten niin kuin näitä keskusmielisairaaloita. Ja tämä oli entinen P-mielisairaala, jossa silloin kun mä aloitin työn psykologina, oli noin 40 ihmistä, jotka olivat asuneet sen elämänsä siellä. Ja me kaikkien näiden kanssa niin kuin luodettiin yhteydet niiden perheisiin. Ensinnäkin sitten, kun näitä psykiatria on täynnä myyttejä. Yksi myytti on, että ei niillä ole ketään. No eihän se pitänyt paikkansa. Kaikilla oli. Paitsi sitten oli ajatus, että 2 ei ole niin kuin
Sitten oli yksi mielenterveyshoitaja, joka kuitenkin sai päähänsä, kun oli yksi lassi. Hänen nimensä oli, joka oli niin kuin ollut siellä sairaalassa pitkään, että hän etsi sitten henkikirjoista, että siellä löysi sitten sieltä sukulaisia. Ja sitten hän soitti sieltä niin kuin yhdelle niistä siskoista ja esitteli itsensä varovaisesti, että olen se ja se ja täällä ja soitan tältä Keroputaan sairaalasta, että oliko niin, että teidän veljenne on täällä. Joo, on veli siellä. Ja nyt me ajatellaan, että jos voisi niin kuin että tämä Lassi voisi olla aika niin kuin kotiutua. Se oli todella perusteellinen 50 vuoden hoito. Niin sitten. Niin hän vastasi, että no olen minä tätä vähän odotellut. Ja se oli aika hauska se tarina, koska sitten kun me tavattiin, kaikki tunsi toisensa. Kaikki oli hirveän iloisia. Lassi tunsi, vanhemmat olivat jo kuolleet, mutta sisaruksensa ja tavattiin. Sitten he kuvasivat, että Lassi oli tullut sairaalaan. Oulussa oli tämmöinen, niin kuin kaikki nämä sairaalat ovat legendaarisia, Oulun piiri. Oulun piirille mentiin silloin, kun asiat oli huonosti. Ja perhe oli tuonut Lassen sairaalaan. Ja siellä ylilääkäri, todennäköisesti Konrad Pak, oli ottanut vastaan ja sanonut, että no me nyt huolehditaan Lassesta ja me otetaan sitten yhteyttä. No niin. Me vähän laskettu leikkiä, että siellä ne tuvassa istuu ja keinutuolissa sanovat toisilleen, että älä hermostu, kyllä ne ottaa yhteyttä. Ja 50 vuoden päästä se puhelu sitten tuli. Ja usein näissä on hyvin niin kuin, oikein liikuttavia kokemuksia siitä, että voi tapahtua suuria asioita. Yhden kaverin kohdalla hän ikään kuin heräsi tämmöisestä unesta, joka oli jatkunut 19 vuotta. Synkkä uni. Sitten kun hän heräsi, niin sitten hän halusi, että seuraava hoitokokous järjestetään hautausmaalla. Ja sitten me mentiin hautausmaalle ja mentiin haudalta toiselle niiden kohdalle, jotka olivat kuolleet hänen niin kuin tämän unensa aikana. Että koskaan ei ole liian myöhäistä. Ehkä tuo sääntö pitäisi muistaa, että on parasta aloittaa ensimmäisen päivän aikana, mutta 50 vuoden jälkeen ei ole liian myöhäistä. Perhesuhteethan ei lopu koskaan. Nehän on niin kuin aina siellä olemassa. Pääasiassa hyvässä, joskus myös ei niin hyvässä. Ja se toinen kysymys oli, mitä pitäisi tehdä Etelä-Suomessa. No varmaan niin kuin pitäisi kouluttautua, pitää järjestää koulutusta. Mun se vastaus on ehkä tämä ajatus siitä, että mä en ole niin paljon ollut missään debateissa ja niin kuin tämmöisessä kritisoimassa, vaan enemmän ajatellut, että jos lyödään vaikka tämmöistä koulutusjärjestelmää, koska mä luulen, että ihmisillä, työntekijöillä on valtava halu niin kuin ottaa enemmän semmoista humaanimpaa lähestymistapaa, mutta sitä pitää tukea. Ei se synny, siinä joutuu hankaluuksiin monella lailla, että joutuu hankaluuksiin, miten mun kapasiteetti riittää, ja sitten usein saattaa joutua hankaluuksiin niin kuin ympärillä olevan yhteisön kanssa, joka alkaa sanoa, että ei noin saa tehdä ja niin poispäin. Ja silloin tämä, että ollaan ikään kuin on koulutusta ja on tämmöistä verkostoa, niin se on ensimmäinen askel siihen, että voidaan tehdä. No sitten tietysti pitää tehdä myös aloitteita, poliittisia aloitteita nyt, kun on olemassa nämä hyvinvointialueet, että pitäisi järjestää tämä palvelujärjestelmä toisella tavalla. Tämä on kaiken lisäksi vielä paljon halvempaa kuin se toisella tavalla järjestetty systeemi. Mutta että niin kuin se meidän yksi hyvä puoli, mitä oli, niin oli tämä poliittinen järjestelmä oli koko ajan apuna siinä. Kaikki ne, niin kuin, ikään kuin ne poliittiset johtajat olivat hyvin tukevia, ja semmoista se vaatii myös, poliittista toimintaa. Täällä oli yksi kysymys sit myös, että miten niin kuin yhtenä työntekijänä, jos on tekee psykiatrin viransijaisuutta tai on ainut työntekijä, joka ajattelee tällä tavalla, niin onko se hyödyllistä tai miten voisi toimia niin kuin avoimen dialogihoidon mukaisesti? On hyvin hyviä tapoja olla niin kuin dialoginen asiakkaidensa kanssa, eikä se niin kuin sinällään tarvitse, että siinä on aina työtovereita.
mulle se erityisesti liittyy tämmöisesti vaikeissa kriisitilanteissa auttamiseen, tämä työryhmänä toimiminen, joka tuo siihen voimavaroja. Mutta jos on vaikkapa psykiatrina yksin ja konsultoi niiden kanssa, jotka tarvitsevat apua, niin miksei aina kutsua sitä sairaanhoitajaa tai työtoveria mukaan. Tulepas tänne ja keskustellaan yhdessä. Ja silloin niin kuin voi aloittaa sitä niin kuin myös sitä työntekijöiden välistä dialogia, että se tulisi osaksi sitä hoito- ja auttamistyötä. Lyhyt kysymys. Kiitos todella kiinnostavasta esityksestä. Mulla on sellainen käsitys, että avoimen dialogin mallia tutkitaan aktiivisesti muualla Euroopassa parhaillaan ja Yhdysvalloissa. Olisiko jotakin, mitä voisi kertoa näistä meneillään olevista tutkimuksista? Joo, meillä on esimerkiksi semmoinen iso projekti hankkeilla. Sen projektin nimi on Open Dialogue, jossa on useista maista yksiköitä mukana. No sitten semmoinen suurin projekti on nyt niin kuin ollut Englannissa muutaman vuoden, ja sen nimi on Odyssey, joka tapahtuu tämä University College of London järjestää sen. Ja siitä on nyt tulossa ensimmäiset 2 vuoden seurantatulokset tämän vuoden aikana. Siinä on tullut mukaan 500 potilasta, jotka on niin kuin satunnaistettu. Toinen puoli saa tätä avoimen dialogin hoitoa ja toinen puoli saa sitten niin kuin tavanomaista hoitoa. Niitä potilaita ei ole randomisoitu, mutta nämä hoitavat työryhmät on niin kuin satunnaistettu, että nämä työryhmät saivat sen koulutuksen ja nämä työryhmät ei, ja nyt se vertailu sitten tulee tapahtumaan tällä tavalla, joka on ihan jännä. Se on suurin koskaan minkään psykososiaalisen intervention tehty tutkimus, mitä on psykiatriassa tehty. Aika jännä, että se tehdään avoimista dialogeista, joka että ei voi enää väistää sitä, että pitää jo ottaa tosissaan. Muuten siihen ei saa 5 miljoonaa puntaa niin kuin rahoitusta. Siinä on yksi, ne sanoivat, että vielä ei voi tuloksista kertoa, mutta Russell Rasaki, joka on tämä kliininen johtaja, hän sanoi yhden tuloksen hän voi kertoa. Se tulos on sellainen, että he vertaisivat sitä, että paljonko tapahtuu työntekijöiden vaihtuvuutta näissä 2 yksikössä. Ja hän sanoi, että tämmöisen tavanomaisen hoidon yksikössä se työntekijöiden vaihtuvuus oli 80%. Ja näissä avoimen dialogin yksiköissä 20%. Joka mun mielestä juuri kertoo siitä, että ihmisillä on työntekijöillä niin kuin todella kovaa tarve saada niin kuin tämmöisiä humaanisen työn periaatteita. Ja sitten kun pystyy niitä toteuttamaan, niin se motivoi pysymään siinä työssä. Joku heilutti kättä. Täällä. Joo, kiitos esityksestä. Mä suuresti ilahduin, kun sä käytit sanaa väärä ihmiskuva. Aha. Mua hävettää, mä yritän. Ei tarvitse hävetä, se on lohdullista, koska mä käytän tätä samaa. Mä oon tutkinut masennuslääkitystä ja sen taustalla olevaa ihmiskuvaa. Ja mua ilahdutti myöskin se, kun sä sanoit, että psykiatriassa ei ole mitään ihmiskuvaa. Ja näinhän se on. Ei ole mieltä, on vaan aivot. Ja niitä säädetään. Mutta siis se varsinainen kysymys liittyy siihen asiaan, mikä on täälläkin tullut jossain kohti esille, eli se lääkitys. Ja. Kun mä oon vetänyt masennuslääkevierotuksen vertaisryhmää vuodesta 2015 ja mä nykyään konsultoin siitä myös yksityisiä asiakkaita ja mulle tulee myös neuroleptien käyttäjiä. Niin siinä on niin kuin tietty ristiriita, kun tiedän hyvin noin tulokset, että mitä pidempään neuroleptiä käyttää, niin sitä pahemmin se aivoja vaurioittaa. Ja sitten toisaalta mä tiedän kuitenkin, että semmoinen menetelmä, että ne lääkkeet huudotaan vessasta alas, niin se ei auta, koska siitä seuraa se pyrovi-syndroomaa. Koska ne aiheuttaa, siis ne on suunniteltu muuttamaan aivokemiaa, niin nehän perhana viekö muuttaa sitä, pardon my friends, niin että se pitää tehdä hitaasti. Mutta ihan akuutisti nyt on esimerkiksi yksi asiakas, jonka kanssa on ollut yhteydessä hänen ensipsykoosinsa jälkeen, ja hän joutui uudestaan sairaalaan viime syksynä, ja mä epäilen, että hän lopetti ne lääkkeet liian nopeasti. Ja nyt pitäisi auttaa häntä siitä eteenpäin, ja kun on kyse henkilöstä, jota ei todellakaan ole avoimen dialogin mallilla kohdattu, niin mikä nyt olisi parasta, mitä mä voisin tehdä? Ja sitten kun
Siis ne on sitten puolen tunnin etäkonsultaatioaikoja, mitä mä voin tarjota. Niin mitä sanoisit? Mä yleensä sanon aina, että se lääke pitää huolimatta siitä, että se aiheuttaa haittoja, niin ajaa alas hyvin hitaasti, kyllä, jotta vältetään se psykoosin uusiutuminen, mutta jotain muuta. Joo, no eipä mulla paljon muuta ole tarjottavana. Mulla on myös paljon kokemusta niin hyvin pitkään niin kuin psykoottista oireista kärsivien potilaiden terapeuttista hoidosta ja mitä me tehdään sitten aina niin heti aluksi. Me niin kuin otetaan psykiatrin mukaan ja sitten aletaan suunnittelemaan sen lääkityksen lopettamista, mutta useimmiten mitä pitää ensinnä on ikään kuin stabilisoida sen lääkkeen käyttö. Koska se, että sitä käyttää niin kuin ylös ja alas, niin se tekee enemmän haittaa kuin hyötyä. Että sitä me nyt niin kuin yritetään sitten opetella ja sitten pikkuhiljaa aletaan sitä vähentää. Nythän on tämmöinen niin kuin, instituutti Withdrawal of Psycho, nyt mä en osaa sanoa sen nimiä, mutta kuitenkin niin kuin Göteborgissa on se keskuspaikka, jossa on ihan niin kuin systemaattisesti alettu tuottaa tutkittua ja tutkitaan tietoa siihen, että kuinka psyykelääkkeitä pitäisi sitten poistaa. Mutta niin, minäkin sanon, että nyt kannattaa käyttää se, mitä on määrätty ja sitten alkaa pikkuhiljaa vähentää. Jos se vähentää nopeasti, niin tulee enemmän ongelmia kuin etuja. Joo. Mä luulen, että kello alkaa olla sen verran, että meidän täytyy nyt tälle päivälle lopettaa. Ihan tosi iso kiitos Jaakko sinulle ja se on semmoinen, luulen, että en ole ainut, tämä on tämmöinen toivon pilkahdus tai semmoinen tulee olo, että joku sentään ymmärtää vähän, mitä siinä niin kuin ihminen käy läpi. Ja toivotaan, että työ jatkuu ja saadaan vähän laajemmin tätä käyttöön. Kiitos. Kiitos. Kiitos teille.